Jeesuksen vapaa maailmaa, kun minä olen 33 Näin siellä joukkueiden kokoonpanoja kuulutellaan. Vierasjoukkue Para. Paneelian Raikas. Kärpät joukkue sieltä jäälle myös. Pitkästä aikaa tosiaan päästään sitten Kärpät naiset akatemia ottelua kuvaamaan ja selostamaan. Oikein hyvää lauantai-iltaa kaikille katsojille ja tervetuloa mukaan seuraamaan naisten mestistä Kärpät vastaan Paneelian Raikas, eli Para. Kärppäjoukkue sinne tänä maalissa. Iina Oilink ja Ronja Pätsi siinä toisena maalivahtina. Paneelian Raikas, eli Para joukkue sinne kokoontunut maalivahtinsa ympärille. Paramaalissa torjuu Saara Rintamaa. Saara Rintamaa siis paramaalissa ja nuo kentälliset voidaan käydä vähän tässä noita kentällisiä. Paran ykköskentällinen Luoma keskellä, Katila sekä Ranki, eli Katarina Luoma keskellä, Emmi Katila sekä Aino Ranki laidoilla, Katju Koivumäki ja Sini Maansalo puolustajina. Kärpillä puolestaan avauskentällinen Kati Seppänen keskellä, Emmalle Ekoluoma ja Sanna Karppinen laidoilla, kapteeni Veera Pitkänen sekä Erika Hautala puolustajina. Näin pikkuhiljaa täällä Oulussa Raksila 2 hallissa päästään ottelua käynnistämään. Kakkoskentällinen Paraalla, kapteeni Laura Välimaa keskellä, Anniina Anttila sekä Jenna Urpo laidoilla, puolustuksessa Anni Virtanen ja Jasmin Vainio. Kärppien kakkonen puolestaan Heli Rauhala keskellä, Noora Moilanen ja Marjana Rajala laidoilla, Eevi Siermala ja Sofia Harju puolustuksessa. Kolmoskentälliset Paraalla, Netta Viitasalo keskellä, Anna-Kaisa Laiho ja Inka Julia Laine laidoilla, Laura Lähteenmäki sitten viides puolustaja ja nelos kentän laitureina Jonna Jalava ja Neija Raitanen. Näin on ottelu käynnissä. Kärppien kolmonen puolestaan Matleena Korkeakoski keskellä, Laura Männikkö ja Essi Puusaari laidoilla ja Oona Koski viides puolustaja. Neloskentän hyökkäystrio on Riina Tuunberg, Eleanora Alalauri sekä Emmi Puusaari. Kärppien maalissa Iina Oilinki, Paran maalissa Saara Rintamaa. Näin pitkästä aikaa tosiaan. Joukkueella olisi, Kärpät Akatemialla olisi tosiaan ollut jo muutamia pelejä tuossa vähän merkattuna, mutta eivät ole päässyt pelaamaan vielä, kun aina on tullut peruutuksia. Ja nytkin sitten vähän viimeiseen asti jännättiin tässä, että kai tässä peli saadaan. Ja kyllähän peli totta kai saatiin aikaiseksi, ei tässä sen kummempaa ollut, mutta itse on vähän tuossa mietiskellyt, että saa nähdä, että sitten uskon, että pelaamaan päästään, kun kiekko tippuu jäähän. Minuutti pelattu avauserää 0-0 lukemissa, mennään täällä Oulun Raksilassa ja Para on tosiaan tuo Paneelian Raikas joukkue sieltä jostain Rauman ja Porin lähistöltä, noin 1500 asukkaan pitäjä siellä ja sieltä tosiaan löytyy naisten joukkue, joka on selvittänyt tiensä mestikseen asti ja nyt sitten tulee muuten ottelu ensimmäinen rangaistus. Heli Rauhala lähtee istumaan rangaistusaitio sinne, niin Rauhala jäähypenkille ja Kärpät alivoimalle. Para pääsee heti ylivoimalle tässä ottelu alussa. Seppänen vastaan Luoma. Kärppäpuolustus päästä aloitusta. Kiekko siihen Pitkäselle, Pitkäsen purku ja aina tuonne Paran päätyyn asti.
viluistelee Ekoluoma kärppäpelaajista siinä, että ensimmäisenä kiekko saa siitä kuitenkin sitten Virtasen kimppuunsa. Heli Rauhala istuu kampituksesta rangaistusaitiossa ja hyvä kärppä alivoima. Ekoluoma ottaa viivaa Siermalalle. Siermala toimittaa, siinä on kuitenkin välissä paraa pelaajaa, joka pääsee kiekkoon ja siitä sitten Luoma tänne laitaan. Uudelleen Luoma, ei ole Luoma, kyllä Luoma on siinä pelaaja, joka tuo kiekkoa hyökkäysalueelle. Pikku puotto taakse, mutta Seppänen välissä. Pääseekö Ekoluoma iskemään? Ekoluoma pääsee purkamaan kiekkoa sinne para-alueelle. Kohta 2 minuuttia pelattu ottelu, avauserää ja 0-0 lukemissa mennään. Kärpät päässyt vaihtamaan alivoimakentällistä siinä. Sofia Harju, kärppäpelaajista kampea, para pääsee kuitenkin kiekkoon sieltä. Pääseekö pelaamaan maalit? Nyt saavat kuvion kuntoon. Viivaan tulee vetopaikka, toimitus lähtee. Kiekko kimpoilee siinä maalin edessä pelattavissa. Lopulta sen pääsee kärpät putsaamaan tuonne laitaan. Siitä pääsee Harju kiekkoon, mutta nyt pääsee sitten Oilinkin katkaisemaan. Ja laitetaan lapasta kiekon päälle, pelikatko siitä ja aloitus. Hyvää paran naiset ja para on paneeliasta, sanoo Tiina Männistö ja Petri Koivunen myös. Ollaanko siellä katsomassa paneeliassa tätä ottelua? Mahtavaa, että paneeliassakin ollaan. Paneelia raikas. Tuossa yhden heidän pelaajan kanssa. Oiko paikka tulee siitä, mutta hyvin Oilinkin torjuu kärppämaalissa. Tämä on Partavekelle tänään 3. ottelu, jonka selostan. Oikeastaan 3. ottelu sekä 1 erä. Tänään on tullut tähän mennessä selostettua U20 Ruutu Plus, eli kärpät vastaan Roki. Sitten U15 3 pelistä kärpät musta vastaan Kooprat. 3. erä heti sen U20 pelin jälkeen. Sitten käväsin nopeaa syömässä ja sitten takaisin Raksilaan tänne C1 peli U16 SM-sarjaa kärpät vastaan Tappara. Siinä 3 erää ja se loppui 6 aikaa ja nyt sitten tämä ottelu vielä tästä. Niin tässä se mukavasti lauantaipäivä kuluu. Kun on pitkä tauko ollut. No on mä noita U20 ja U18 pelejä ja naisten pelejä päässyt selostamaan, kun heillähän sarjat on olleet käynnissä tuossa koko ajan. Joukkue täysin lukuiset, kärpät kesti tuo Heli Rauhala rangaistuksen ja näin kiekkoa sitten sinne para-alueelle. 3 minuuttia pelattu. Pääseekö siitä Tuumberi kiekkoon? Ei kunnolla päässyt ja näin avaa kiekko tänne laitaan siitä. Harju heittää kiekkoa tuonne paraa päätyyn ja sinne Tuumberi lähtee karvaamaan. Tuumberi, Alalauri, Kuusaari, hyökkäystrio tällä hetkellä kärpiltä. Tuumberi takakarvaa hyvin tuossa keskialueella. Kiekko pelataan Sofia Harjulle. Siinä on kuitenkin välissä paran pelaaja. Nyt sitten heittoa sinne para-alueelle ja sieltä avausta keskialueen. Nyt on kärpillä vaihto kesken. Nyt ei passaa koskea kiekkoa, ettei tule väärässä vaihdosta siitä rangaistusta. Hyvin pelaajat lukivat on tilanteen. Sitten pelataan Karppiselle. Karppinen yrittää jatkaa Seppäselle, mutta vähän menee eteen ja näin pääsee paraa kääntämään. Siitä sitten Välimaa voimi. Laura Välimaa, paraa kapteeni. Nyt oli hyvä haku siitä, haettiin Ekoluomaa, mutta hyvin katko kyllä siinä Koivumäki paraa pelaajista. 0-0 taululla, 4 minuuttia pelattu ottelu avauserää ja täällä Oulun Raksilassa mennään, Raksila 2 hallissa. Onpa mahtavaa pitkästä aikaa päästä akatemiapelejä selosta. Nyt pääsee Karppinen haastamaan 1-1 vastaan, mutta hyvin pelaa puolustus siinä. Paraa puolusta ja Jasmin Vainio selvitti hyvin tuon tilanteen. 4.5 minuuttia pelattu kohta siitä. Seppänen pelaa paikkaa Ekoluomalle. Ekoluoma veto painuu kuitenkin ohitse maalista. Koski ensimmäisenä viivasta vastaan. Sitten pääsee siihen Seppänen. Kati Seppänen. Täällä on Harju viivassa. Sinne tuleekin syöttö. Harju veto lähtee. Sen torjuu maalivahti rintamaat ja pääsee pistämään sitten hanskaa kiekon päälle pelikatko. Ja aloitus jää tuonne paraan puolustusalueelle. Niin tällä kaudella Partaveke on tosiaan kuvannut aika paljon näitä Kärpät Akatemian pelejä, näitä naisten mestiskarsintoja on tullut käytyä vieraspelireissuillakin mukana ja ehdottomasti tulen kuvaamaan näitä tässä, kun sarja on päässyt käyntiin ja tiedän vaikka sitten pääsee käymään reissun päälläkin joukkueen mukana vieraspelireissuilla kuvailemassa. Rauhala pistää kiekkoa kiertymään sinne ränniin, sinne Moilanin karvaamaan kiekkoa, mutta hyvin paran pelaaja selvittämään. Sitten kiekkoa keskialueen puolelle ja Rauhala katkoo. Koski pottaa Rauhalalle. Rauhalan pitkä avaus tänne keskialueelle. Siitä jatkaa Rajala kiekkoa päätyyn ja Harju lähtee sinne karvaamaan. 5 minuuttia pelattu avauserää. Nyt on paikka maalin edessä. Heli Rauhalalla siitä eikä saa. Olipa tontti siinä Heli Rauhalalla, mutta ei saanut kiekkoa maali. Lähellä oli joka tapauksessa.
nyt pääsee sitten paraa tulemaan sieltä hyökkäykseen kärppäalueelle. 0-0 lukemissa, edelleen ollaan täällä Oulussa. Raksila 2 hallissa, Korkeakosken kentällinen kärpiltä. Nyt tulee vetopaikkaa, siitä lähtee laukaus ja hyvin torjuu siinä Iina Oilinkin kärppämaalissa. Iina Oilinkin kärppämaalissa ottaa torjunnan ja siitä tosiaan peli katko ja aloitus jää tuonne Panelian Raikkaan puolustusalueelle. Korkeakoski vastaa välimaa B-piste aloitusta. Kiekkoa jäähän siinä tasaista aloitusta ja pääseekö siitä sitten Männikkö. Korkeakoskella pelaa Essi Puusaari sekä Laura Männikkö laidoilla. Puolustuksessa tällä hetkellä Eevi Siermala ja Katriina Pitkänen. Terveisiä vaan sinne Katriina Pitkäselle, jos olet vastaanottimen äärellä. Sekä Rentele myös, mutta Veera Pitkänen on tämä numero 8 etunimi. Joskus toistekin, tai joskus ennenkin on vahingossa lipsauttanut tämä Katriina Pitkänen. Nyt lähtee sitten Korkeakoski, mutta pysähtyy tuohon Viitasaloon. Ja näin Viitasalo kiekko takaisin, kärppä päätyy. Siellä tulee heittoa sitten hyvin Pitkänen katkoo jalalla siitä. Pitkänen kärppämaalin takana pyöräyttää tänne, laitaa Eleanora Alalaurille. Alalauri lähtee nostamaan, siinä on kuitenkin kaksi paran pelaajaa vastassa ja lopulta kiekko päätyy sinne Virtaselle, Virtasen heitto keskialueen puolelle. Näin pääsee tulemaan sieltä hyökkäysalue, mutta hyvin kärpät puolustaa tilanteessa. Kohta 7 minuuttia pelattu avauserää, 0-0 edelleen taululla. Alalauri, sitten Puusaari, nyt olisi kahdella yhtä vastaan, hyvin kuitenkin siinä Jalavan mukana. Sitten Puusaari, pääseekö kääntämään maalille? Ei pääse ja kiekko tuonne kulmauksen. Tuuperi menee sinne kärppäpelaajista karvaa. Sitten viivasta nousee Eerika Hautala. Terveisiä tässä vaiheessa vaan totta kai sinne meidän vakiokatsojalle Pirkko Mummulle. Toivottavasti siellä lähetys toimii Pyhäsalmella. Nyt pelataan paikkaa, mutta ei pääse siitä kärppäpelaaja vetämään kuitenkaan. Reilu 7 minuuttia pelattu. Aika pahasti kyttää yksi paran pelaaja tuolla. Hyökkää sinisellä, mutta avaus ei sinne kuitenkaan onnistu ja peli katko. Porista katsotaan tätä, sanoo Tiina Männistö. Para on lähempänä Poria kuin Rauma. Okei, Para on lähempänä Poria kuin Rauma. Seitsemän ja puoli minuuttia pelattu. 0-0 edelleen taululla ja kiekko Pitkäsellä. Pitkänen puottaa Karppiselle. Karppinen laidan kautta, mutta siihen tulee heti karvaama. Nyt tulee viivasta Lähteenmäki, pistää vain tuonne sivulle, siitäkö pääsee, mutta hyvin Pitkänen katkoo ja lopulta Koski kiekkoon. Koski pelaa eteenpäin Ekolomalle, Ekoloma yrittää laidan kautta siitä jatkaa Seppäselle, mutta hyvin paran pelaajat siinä heti kimpussa. Nyt tulee sitten Rauhala hyvällä jalalla hyökkäysalueelle. Rauhala pienestä kulmasta vetää, käy tuonne sivun rautaan. 8 minuuttia pelattu, 0-0. Nyt lähtee Paraa sitten omalta alueelta. Hyvin kuitenkin Rauhala katkoi. Välimaa oli siinä Paran pelaajista tuomassa. Ja sitten Sofia Harju kiekkoon. Harju oman maalin taitse. Lähtee siitä jalalla. Nyt on Harjulla hyvän näköistä. Sitten eteenpäin avausta sinne Rajalalle. Suora jatko tuosta tuonne maalille. Ja hän tulee antamaan poikkaria sinne Paran puolustaja siinä. Anni Virtanen pisti vähän poikkaria vielä tilanteen jälkeen tuonne Marianna Rajalan selkään ja siitä ei sen kummempaa. Oikealta puolelta katsottuna maalivahti rintamaasta aloitus ja para-alueelta. Rauhala voittaa aloituksen, Siermalalle viivaa, Siermala vetää heti kiekon tuonne kulmaukseen. Nyt pelaa kärpät paikkaa, Rajala vetää ja yläputkeen käy kiekko, lähellä on. Lähellä on Rauhala pelas paikka siinä Rajalalle ja yläputki pelastaa siinä takaiskuta. Sitten seuraava veto Rauhalalta ja sen torjuu hyvin maalivahti rintama. 0-0 taululla. Nyt on Kärpillä ollut pari hyvää maalintekopaikkaa tuossa ja sitten seuraavaa kentällistä Kärpiltä. Sinne tulee Korkeakosken kentällinen Matleena Korkeakoski siitä aloittamaan tähän tässä kentällisessä. Korkeakoskella siinä Luoma vastassa ja näin on peli jälleen käynnissä viivasta. Toimitusta lähtee sinne maalille Erika Hautalalta. Korkeakoski. Korkeakoski, Männikkö sekä Puusaari hyökkäys Rio Kärpiltä, Pitkänen ja Hautala puolustajina.
Sieltä pääsee paraa kuitenkin kiekkoa heittämään tänne keskialueen puolelle. Hyvin Jalavan siinä pelasti tilanteesta Pitkänen pois ja kiekko Hautalalle. Hautala levitys, sitten pelataan tänne toiselle puolelle Männikölle, mutta vähän jää taakse syöttö. Männikö pistää punaviivan jälkeen, kiekko vain päätyy ja kurvaa itse vaihtoon. Korkeakoski lähtee karvaamaan tuota maalin takaa. Paran pelaajat selvittävät tilanteen. 9,5 minuuttia pelattu 0-0 lukemissa. Sitten tulee pitkä kiekko sieltä paran puolustusalueelle. Siinä kärppäpelaaja Eleanor Alalauri. Laitetaanpa tässä vaiheessa terveisiä sinne Alalauri. Kotistudio siellä ei tiedä, vaikka iso isä Matti Alalaurikin on vastaanottimen äärellä sekä Sami Alalauri, niin sinne vaan terveisiä. Ja Katjalle myös. Yhdeksän puoli minuuttia pelattu ottelun avaus erään 0-0. Kiekko keskialueella, Koski. Koski tuo kiekon hyökkäysalueelle. Toivottavasti meillä ei lähetys kovin paljon pätki. Siinä voi olla mahdollista, että se jonkun verran pätkii tämä lähetys. Täällä on ollut vähän ongelmaa tänä viikonloppuna Oulussa. Niin kuin tuon ruudun lähetysten kanssa, myös tuon netin kanssa vähän haasteita. En tiedä mikä siinä on ollut, mutta ruudun lähetyskin on kuulemma jonkun verran pätkinyt. Toivottavasti tämä lähetys ei ala nyt kovin pahasti pätkimään. Näyttää sillä, että välillä vissiin pikkusen meinaa pätkästä, mutta toivotaan nyt, että ei vilaa tätä koko lähetystä, koska pitkästä aikaa päästään Naisten Akatemian pelejä välittämään teille sinne kotikatsomoihin. Viitasalo. Näin Kärpät omista. Siihen keskeen tulee syöttö Karppiselle. Karppinen jatkaa Ekoluomalle oikealle. Ekoluoma hyökkäys oli takaisin Karppiselle. Seppänen siinä keskellä, mutta ei pääse Seppänen siitä vetämään. Ja näin uudelleen Seppänen. Täällä olisi Pitkänen viivassa vapaana. Seppänen pyöräyttelee siitä. Lähteekö itse vetämään? Loisto syöttö takaa tolpalle sinne Ekoluomalle, mutta ei onnistunut aivan. Ekoluoma siinä viimeistelee, mutta oli hyvin pelattu paikka siitä Seppäseltä Ekoluomalle. Sitten Siermala noussut viivasta, Pitkänen nousee sitten tältä puolelta viivasta kiekkoon. Seppänen, Kati Seppänen, ottaa Ekoluoman paikka siitä lähteä vetämään, mutta hyvin torjuu maalivahti rintamaa. Sitten Pitkänen viivasta, rystyltä kiekkoa vain päätyy sinne ensimmäisenä Sanna Karppinen kärppäpelaajista. Karppinen, sitten Seppänen. 11,5 minuuttia pelattu. Ja nyt tulee ottelu ensimmäinen rangaistus ja se tulee sieltä Kampituksesta näyttää ottelun tuomaristo. Tai tuomari Puhakka sekä Kohonen on ottelun tuomareina ja sinne paran pelaaja lähtee istumaan. Katju Koivumäki rangaistusaitioina Kärpät ylivoimalle. Paran puolustusalueelta aloitusta. Oikealta puolelta katsottuna rintamaasta aloitus ja Rauhala Kärppä aloittajana. Eli Rauhala, Laura Männikkö. Ketä kaikkia siinä katsotaan, ketä siinä viivaan tulee. Rajalalle kiekko, Rajala pelaa tuonne oikealle. Hautalalle, Hautala puolta takaisin Rajalalle, Rajala, Rauhala vetää. Hautala on tosiaan tuolla oikealla, eikä Rauhala. Tässä menee joskus ennenkin mennyt Rauhala ja Hautala sekaisin. No ei se ole niin justiinsa. 12 minuuttia pelattu ottelun avauserää ja sieltä sitten avaa Kärpät hyvin Männikölle ja Männikkö tulee hyökkäysalueelle. Hyvällä jalalla Männikkö, Moilanen olisi tuossa maali edessä. Männikkö puottaa Heli Rauhalalle. Rauhala takaisin Männikölle. Männikkö yrittää vetää sitä, mutta vähän epäonnistuu ja näin pääsee paraan pelaaja iskemään keskialueen puolelle. Sitten Erika Hautala kiekossa. Täällä hakkaa Rauhala lapaa jäädä tänne syöttöä. Siihen se tuleekin Rauhalalle. Rauhala puottaa Moilaselle. Moilanen takaisin päätyyn Heli Rauhalalle. Rauhala lähtee kiertämään paramaalia. Kiekko Moilaselle. Moilanen puottaa viivaan Pitkäselle. Pitkänen pelaa Ekoluomalle. Lähteekö Ekolomalta pommi? Nyt Ekoloma kiertää siinä kärkikarvaajan. Pääsee syöttämään, hakee syöttöä. Sitten Pitkänen ampuu vastakiekkoon. Se pysähtyy tuohon pelaajamuuriin ja näin onnistuu paran pelaaja heittämään kiekkoa keskialueen puolella tuonne kärppäalueelle. Pitkänen. Veera Pitkänen, kärppäkapteeni, tulee nyt hyvällä jalalla hyökkäysalueelle. Virittääkö?
Pitkänen ajautuu tuonne kulmaan. 35 sekuntia Kärppä ylivoimaa jäljellä. Nyt tulee sitten kiekko lopulta keskialueen puolelle. Näin takaisin siihen sitten kiekkoa Harjulle. Harju, mutta käy suoraan korkea, koska luisti. Meistä Harju uudelleen puottaa sinne Pitkäselle. Pitkänen. Harju. Harjun avaus. Ekouloma jatkaa siitä, hakee Seppästä, mutta kiekko menee tuonne para-alueelle sinne Anni Virtaselle. 9 sekuntia Kärppä ylivoimaa jäljellä. Pitkänen pyöräyttää, ei aivan tule Korkeakoski keskialueen puolelle, se tulee tuo kiekko ja näin sitten Korkeakoski syöttää siitä sinne Ekoluomalle. Ekoluoma oman maalin taitse, tulee uudelleen Ekoluomalle kiekko. Joukkue täysilukuiset, ei saanut Kärpät ylivoimaa oikein kunnolla. Nyt tulee sitten Seppänen hyökkäysalue. Nyt on paikka. Seppänen vetää siitä ja hieno torjunta maalivahti rintamaalta. Siinä olisi ollut syöttöpaikkaakin takaa tolpalle. Siinä oli oikeastaan kolmella yhtä vastaan Kärpillä tilanne. Sitten Oona Koski. Koski kiekossa, mutta siinä välissä sitten paraan pelaajaa ja näin pääsee sitten lähtee vastaan, mutta hyvin Koski keskialueella katkoo. Koski liimaa sinne pelaajan tuonne kulmaukseen seinille ja Rauhala nappaa kiekon. Näin sitten kiekossa välimaa. Nyt pääsee lopulta Marjaana Rajala kiekkoon ja nostaa Kärppähyökkäystä. Marjaana Rajala lähtee kiertämään, pelaa maalin eteen ja hyvin torjuu siellä maalivahti rintamaa. Ja hyvin tulee vaihtoa, josta suoraan sitten Siermala kiekkoon. 5,5 minuuttia avauserää pelaamatta. 0-0 lukemissa mennään Oulussa. Siermala päätyy. Sieltä yritetään sitten pelata maali eteen ja nyt pääsee maalivahti Saara rintamaa katkomaan. Siinä para maalivahti, eli paneelia Raikkaa maalivahti Saara rintamaa. Vähän sieltä hörppyä maalin päältä ja näin valmiina jatkamaan ja hänen ristikosta katsottuna vasemmalta puolelta aloitetaan. Siitä kiekko Pitkäselle, Pitkänen toimittaa ja rintamaa torjuu. Uutta aloitusta siitä vasemmalta puolelta rintamaan ristikosta katsottuna. Kärpiltä Korkeakoski aloittamaan. Viitasalo puolestaan paralta. Viitasalo, Laiho ja Laine, kun tässä pelaa sitten. Näin kiekkoa siinä Anttila. Anttila saa pelattua keskialueen puolelle. Lopulta Pitkänen omalla alueella kiekkoon. Nyt on Pitkäsellä siinä paran pelaajia. Oikeastaan kolme tulee vähän karvailemaan sinne. Ja pääsevätkin tilannetta rakentamaan siihen kärppämaalin eteen. Nyt on tiukka paikka ja hyvin kestää maalivahti Oilinki. Tilanne jatkuu kärppäalueella. Viivaan pelataan paikkaa. Virtanen vetää. Tulee suoraan. Nyt on Kärpillä vastaiskun paikka, mutta ei aivan tule Korkeakoskelle. Ennättääkö Korkeakoski tuohon kiekkoon? Sinne heittäytyy paran pelaaja ja pelastaa Virtanen tuossa tilanteen. Tilanne jatkuu Korkeakoski. Puottaa. Siitä lähtee veto sitten Puusaarelta. Ja hyvin torjuu maalivahti Saara rintamaa. Essi Puusaari siinä niin pääsee vetämään ja siinä Essi Puusaari lähtee sinne vaihtoaitioina. Bartaveke haluaa tässä vaiheessa laittaa kiitokset sinne Kärppien huollolle. Onko ne siellä? Niin Siermala sekä Puusaari siinä, Puusaari huoltaja. Niin kiitoksia, kun keitti Bartavekelle teet tuossa ennen peliä. Niin oli se mukava, kun oli C1-peli selostanut tässä kylmässä hallissa, niin saadaan lämmintä teetä vähän. Tuossa väliajalla, ennen kuin tämä peli alkoi sitten. Huolto pelaa myös tänne selostamon suuntaan, se on aina mukavaa. Harju. Neljä minuuttia avauserää pelaamatta ja kiekko tällä hetkellä siellä kärppähyökkäys päädyssä. Kärpiltä neloskentälle Tumperi Ala-Lauri ja Essi Puusaari. Hautala pelaa Essi Puusaarelle, mutta kiekko päätyy sinne paraan pelaajalle. Koivumäki. Lähteenmäki ja Koivumäki puolustajina. Lähteenmäki on tämä numero 81, joka pelaa raitilla. Nyt Harju levittää. Nyt on paikka Seppäsellä ja kiekko maaliin. Kärpät johtaa 1-0. Kati Seppäsen maalilla. Harju syöttää siihen Seppäselle. Ja Seppänen pistää kiekon maaliin. Kärpät johtaa 1-0. Kati Seppänen maalin tekijänä. Siitä niin Seppäsen johdolla joukkue tuosta
tuulettamaan tuohon vaihtoaitioon eteen ja nyt napataan täältä äkkiä tulostaulullekin tuosta tuo 1-0. Tai sinne teille. Näkyyhän se muuten teille sinne tuo 1-0 maali. Kyllä se näkyy jo. Peli jälleen käynnissä sieltä. Sofia Harju syötteenä ja Kati Seppänen maalintekijänä. Kärpät johtaa 1-0. 3 minuuttia avauserää pelaamatta. Pitkänen levittää Siermalalle. Siermala eteenpäin. Nyt lopulta kiekko sinne parapuolustukseen Maansalolle. Hyvin tulee Seppänen antamaan painetta sinne. Seppänen pääseekin riistämään. Nyt olisi Karppinen vapaana, mutta vähän tulee väärälle puolelle tuo syöttö. Ja Karppinen yrittää rystyltä siitä. Seppänen uudelleen. Seppänen hakee Karppista maali edestä, mutta ei aivan tule kohdille. Ja näin pääsee sitten paraa iskemään vastaan. Mutta hyvin on siinä Ekoluoma heti katkomassa. Ja Ekoluoman veto lähteekö siitä, mutta suoraan päin siinä parapuolustaja Virtasta. Ekoluomalla tunnetusti on jäätävä tuo veto. Ja siinä Virtanen blokkaa vedon. Ja lähtee sinne vaihtoaitioon sitten saman tien sieltä parapuolustaja Virtanen, etunimeltään Anni. Rauhala, Rajala sekä Moilanen hyökkäystrio Kärpiltä. Harju ja Hautala puolustajina. Kiekkoa kamppailaa. Rauhala pääsee nyt kiekkoon. Kiekko tulee viivaan sitten sinne Hautalalle, mutta nyt pääsee sitten iskemään sieltä, mutta hyvin on peli alla. Sofia Harju siellä ja ennättääkin siihen ensimmäisenä. Tai Katila siinä luisteli kilpaluistelussa Harjun kanssa. Nyt tulee sitten Rajala. Marianna Rajala. Lähteekö vetämään Rajala? Veto! Nyt on irtokiekko ja sinne uppoaa! Heli Rauhala irtokiekko maaliin ja varmasti helpottaa Kittilän tyttöä tämä osuma. Tässä ottelu alussakin hänellä oli hyvä paikka ja nyt uppoaa sitten kiekko maaliin. Heli Rauhala maalin tekijänä. Kittilän lahja suomalaiselle naiskiekkoilulle pääsee iskemään kiekon maaliin ja siinä ottelu alussakin vähän paikkaa oli ja nyt sitten uppoaa ja varmasti maistuu. 2-0 kärppäjohto. Keskialueelta jatketaan sitten siinä Rauhala vastaan Luoma. Luomalla siinä Anttila sekä onko siinä Urpo sitten toisessa laidassa. Lähteenmäki tässä viivassa, Lähteenmäki kiekkoa eteenpäin. Nyt tulee Anttilalle paikka, vetää kuitenkin yli kärppämaalin. Nyt lähtee Rauhala, täällä menee Rajala, Rajala yksin läpi, mitä tekee Marianna Rajala, Rauhala vielä mukana, Rajala vetoon, mutta epäonnistuu. Sitten maalin eteen Rauhalalle vielä paikkaa, mutta ei saa kiekkoa maaliin, mutta siinä oli 2-0 vastaan kärppähyökkäys. Marianna Rajala siinä, niin Marianna Rajala pääsi nokikkaan sinne maalivahti rintamaan kanssa, mutta vähän siinä kiekko karkasi, mutta hyvää yritystä. Selännekin on sanonut, että niin kauan kuin paikkoja on, niin ei tarvitse huolissaan olla. 1.5 minuuttia erää pelaamatta ja avaus erää. Kärpät 2-0 johdossa. Seuraatte hyvät katsojat suoraan lähetystä. Nyt tulee paikkaa sitten paralle, jos ennättää syöttää, mutta siinä on Pitkänen kuitenkin mailoinen välissä. Uudelleen Pitkänen, Veera Pitkänen, kärppäkapteeni. Puusaari tarjoaa lapaa siinä edessä. Pitkänen lähtee itse nostamaan. 5 minuutti käynnissä avauserästä, mutta nyt ei mene siihen paraan pelaaja tuohon vipuun. Ja näin kiekko palataan. Puusaari palauttaa siihen Siermalalle. Siermala para-alueelle. Hänessä yrittää roikkua kapteeni välimaa. Hyvin lyö jarrut kiinni siellä Siermala kulmauksessa. Yrittää pelata maali eteen. Alalauri paikka vetää siitä ja osuu siihen paraan pelaaja. Olipa loisto syöttö Siermalalta pelata Alalaurille paikka. Nyt sitten Harju. Häneen pääsee kuitenkin tökkäämään siitä paraan pelaaja. Nyt tulee kiekko tänne keskialueelle aina tuonne kärppäalueelle. Sinne Harju kiekkoon ensimmäisenä. Sofia Harju avaa siihen Alalaurille. Alalauri
uudelleen Harju. Ollaan tässä selostuksen alapuolella ja nyt pääsee sitten Vainio. Vainio heittää kiekkoa, Kärppä päätyy. 10 sekuntia avauserää pelaamatta. Kärpät 2-0 johdossa. Ei se Seppänen 1-0 ja Rauhala 2-0. Näin summeri soittaa täällä Oulun Raksilassa. Raksila 2 hallissa. Avauserää pelattu ja siellä niin näette vielä lähikuvin, kuinka kärppäjoukkue poistuu tuonne pukusuojan puolelle. 2-0 lukemissa. Katsotaanpa nuo maalivahtien torjunnat, mikäli ne tässä kuulutetaan kohta puoliin. Ja 15 minuutin erätauot tässä näyttää olevan, joten kerkiä käydä vähän tuolla hörppäämässä vettä ja sitten torjunnan. Nyt tulee torjunna. Ne on tulossa nuo kuulutus, mutta vähän kestää. Nyt. Kuusitoista torjuntaa Saara Rintamaalla paramaalissa ja 9 torjuntaa Iina Oilingilla kärppämaalissa. Nyt erätauko, 14 minuuttia jäljellä ja sitten ottelu toiseen erään. Pysykäähän mukana.
Niin kuin kuvista näitte, niin todella komea on kyllä tuo Ronja Pätsin päässä oleva pipo. Se on Bartavike PV-pipo ja noita odotellaan lisää markkinoille saapuvaksi. Menivät kuin kuumille kiville silloin, kun noita hommattiin ja eiköhän niitä jossakin vaiheessa saada lisää. 2-0 kotijoukkue Kärppien johdossa toiseen erään ja avauserässä torjunnat rintamaa paramaalissa. 16 torjuntaa ja Boilinkin kärppämaalissa 9 torjuntaa. Kärpiltä Seppänen, ekoluoma, Karppinen hyökkäjistä kentällä, Pitkänen sekä Hautala puolustajina ja Paralla puolestaan sitten siinä on tuo Luoma, Katila sekä Ranki hyökkäjistä. Nyt pelataan kiekkoa sinne Katilalle. Pääseekö Katila vetämään? Hyvin Koski roikkuu hänessä ja Harju nappaa kiekon. Hyvä puolustuspelaamista siinä kyllä Oona Koskelta. Sitten Seppänen yrittää levittää ekoluomalle tänne oikealle. Siinä Urpo välissä. Urpo keskustaa, mutta suoraan Harjulle. Kohta minuutti pelattu toista erää. 0-0. 0-0 tasalukemissa mennään täällä Oulussa Raksila kakkosessa. Seuraatte hyvät katsojat suoraa lähetystä tässä Bartavike 2.0 kanavalta. Täällä on Bartavike täällä kuvaajana sekä selostajana. Kiekko sieltä sitten tuonne kärppä päätyyn. Viivasta lähtee toimitusta Vainiolta. Koski kiekossa, Koski maalin taakse sinne Pitkänen ensimmäisenä. Kiekko tulee sieltä Marianna Rajalalle. Rajala, hänellä oli kyllä huipputontti avauserässä, kun pääsi läpiajoon. Rajalan avaus sinne. Kiekko päätyy sieltä kuitenkin keltapaidoille Koivumäelle. Katju Koivumäki. Pitkä kiekko tulee nyt kyllä Paralta tuonne kärppäpäätyyn ja siitä aloitus sitten pitkän kiekon jälkeen kärppäpuolustusalueelle. Siinä Kärppien kapteeni Veera Pitkänen. Tänään hänen pikkuveljensä Roope pelasi täällä samassa hallissa Kärppien U15 musta joukkueessa. Bartavike ennätti siitä ottelusta kolmannen erän selostamaan ja 3-3 tasalukemin päättyi se ottelu Kärpät U15 musta vastaan oulaisten Koopra. Terveisiä vaan Roopelle sinne, jos on sattuu tätä ottelua katsomaan. En tiedä, onko Roope tuolla Urho Mattilan sekä Sakari Määtän mukana tuolla mönkiä ajelulla. Kävivät äsken täältä hallilta hakemassa kaiuttimen Mattila Urho ja aikovat lähteä pilistelemään mönkiä autolla vähän biisejä huuattaa. Niin Bartavikella olisi kyllä tehnyt mieli lähteä kyytiin. Sieltä hyvin lähtee kuulemaan, tai hyvin poppipauhaa siellä mönkäriautossa, niin pitää melkein pelin jälkeen soittaa jätkille, että missä adeleittaa, että pakko tulla käymään katsomassa. 2,5 minuuttia pelattu nimimerkillä. Kaikissa meissä pieni amis asuu, tai pitäisikö sanoa, että ikuinen amis. Ei se on mukava, että jätkillä on tuommoisia harrastuksia. Tuo jääkiekon lisäksi kuitenkin se niin paljon aikaa vie, niin se on hyvä, että siellä kiinnostaa myös vähän käydä välillä vähän mopoautoilleenkin pilistelemässä. 3 minuuttia täyttyy ottelun toisesta erästä 2-0 kärppäjohtotaululla ja avauserässä nuo molemmat maalit. Seppänen vei ensin Kärpät 1-0 johtoon ja sitten 2-0 Heli Rauhala. Seppäsen maaliin syöttäjänä oli Sofia Harju ja tuohon Rauhalan maaliin sitten Marianna Rajala. Puusaari pelaa maalin eteen, siitä hakee Tuunpäri ja kiekkoon pääsee kuitenkin keltapaitaa. Siitä kiskaisee keskialueen puolelle ja siinä Sofia Harju vastassa. Siellä on Valtteri Pro kysynyt, että koska jatkuu, niin nyt jatkuu. No on tätä 3,5 minuuttia jo pelattu. Siinä on 15 minuutin erää tavoite. Mulla meni vissiin vähän huti tuosta tuo zoomaus tuosta pelikellosta, että se ei näkynytkään teille vissiin ihan kunnolla se pelikello siinä, että paljonko oli erätaukoa jäljellä, niin sen verran herkkä tuo kamera. Tai se liikahti siitä, kun mä lähtin täältä erätavon viettoon, niin vähän oli vissiin liikahtanut. Nyt tulee kyllä kovaa niitti keskialueella Karppiseen ja siitä Karppinen lähtee vaihtoaition puolelle, mutta onneksi ei loukkaannut. Sieltä kuitenkin parapelaaja Anni Virtanen rangaistusaitioon. Ja nyt on Kärpillä sitten sauma lisätä johtoa. 2-0 kärppäjohtoja Paran puolustusalueelta aloitusta. Seppänen, ekoluoma.
Korkiakoski, Harju sekä sitten Veera Pitkänen. Esson pari raikaa täällä Raksilassa. Siitä aloitusta sitten kiekkoa jäähän. Paran pelaaja sitä aloituksen ottaa ja purkukiekko lähtee, kärppä päätyy. Iina Oilinkin pysäyttää sieltä ja näin hakee ekoloma vauhtia. Hyvää painetta antaa sinne Paran pelaaja, mutta ekoloma selvittää. Jenna Urpo oli tuo pelaaja, joka tuli paineistamaan. Sitten yrittää siitä luomapaineista myös, mutta Pitkänen tuo kiekon hyökkäysalueelle. Lyö jarrut kiinni, sitten puottaa ekolomalle viivaa. Ekoloma takaisin Pitkäselle. Pitkänen. Veera Pitkänen syöttää ekoluomalle, Emma ekoluoma, lähteekö pommi, ekoluoma levittää vasemmalle Seppäselle, Korkiakoski maali edessä sekä Harju, lopulta sitten maalivahti rintamaa syöksyy kiekon päälle ja ottaa siitä torjunnan. Oikealta puolelta katsottuna maalivahti rintamaasta aloitus. Panelia Raikas on siis tämä vastustaja. Para lyhenne, Panelia Raikas siellä jossakin Porin lähettyvillä. Pieni pitäjä, ekoluoma. Ekoluoman lätty sinne Seppäselle, Kati Seppänen takaisin ekoluomalle. Ekoluoman terävä veto ja hyvin torjuu maalivahti rintamaa siellä Para maalissa ja siitä peli katko. Kärpät vaihtaa. Kentälle hyppää Noora Moilanen, Heli Rauhala, Laura Männikkö, Mariana Rajala sekä Eerika Hautala. Siinä kärppä ylivoima. Välimaa vastaan Rauhala tuolta kärppä hyökkäysalueelta aloitus. Nyt pääsee kiekkoon siitä Ranki. Anteeksi, Katila se olikin. Nyt sitten viivaa Hautalalle. Eerika Hautala lähtee loistosyöttö takatolpalle eli Rauhalalle. Rauhala viimeistely vähän ohitse maali, mutta olipa hieno syöttö sieltä. Tältä Eerika Hautalalta ja sitten tulee lopulta Rauhalan veto ja sen torjuu rintamaa. Siinä Eerika Hautala lähikuvissa. Hieno syöttö oli kyllä takatolpalle ja siellä varmasti jännittää Pirkko mummokin tuolla Pyhäsalmella. Olipa hyvä syöttö Eerikalta, ei muuta kuin jatka samaa malli. Kiekkoa uudelleen viivaan, Hautala siihen Rajalalle viereen, Rajala maalille. Aika lailla sidotaan kyllä siellä Männikön mailaa tuolla maali edessä. Sitten Hautala levittää Rauhalalle. Rauhala vetää. Rauhalallakin on jäätävä tuo veto. Kiekko ylitse tänne viivaa. Hautala pitää kiekko hyökkäysalueella, pelaa eteenpäin sinne Moilaselle. Moilanen yrittää keskustaa. Lopulta pääsee siihen sitten Vainio. Jasmin Vainion purkukiekko kääntyy aina tuonne kärppäalueelle. 2-0. 10 sekuntia paraa. Pelaajan Anni Virtasen rangaistusta jäljellä. Kärpät avaa tänne Eerika Hautalalle keskusta. Hautala jatkaa hyvin ykkösellä siihen ekoluomalle. Hyvin pääsee tökkäämään Vainio kuitenkin väliin ja kiekko päätyy. Sitten hänetään loistoa syötellä sieltä Seppästä, mutta vähän ei aivan pysähy kiekko hänen lapaansa. Joukkue täysin lukuiset. Para kesti tuon alivoiman. Se oli heidän kannaltaan kyllä äärettömän tärkeä alivoiman tappo. Nyt Seppänen kiekko eteenpäin Pitkäselle. Taustalta tulee sitten sieltä Männikkö, joka pistää kiekon vain tuonne, päätyy sinne ekoluoma ensimmäisenä. Emma ekoluoma, Koski olisi viivassa, huusikin siinä, että viiva, mutta ei tullut puottua. Ja sitten avausta, sinne Pitkänen luistelee ensimmäisenä tuonne omaan päätyyn. Saa sinne kimppuunsa Katilan, Emmi Katila tulee sinne hänen kimppuunsa. Nyt kiekkoa viivaan sitten siihen Koivumäelle. Koivumäki ottaa roolia puolustajan paikalta. Siellä kamppailee välimaa tuolla maali edessä tilasta ja sitten lopulta Iina Oilikin pääsee katkaisemaan. Hyvä tuonti siinä. Siinä Paran kapteeni Laura Välimaa valmiina kyyristyy aloitukseen ja Kärpiltä sitten. Katsotaanpa välimaalla, ketä siinä on Anttila sekä Urpo laidoilla puolustuksessa Virtanen ja toisena puolustajana pelaa Lähteenmäki. Näin lähtee Rauhala nostamaan kärppähyökkäystä. Heittää sitä ennen siniviivaa kiekon päätyynä itse ensimmäisenä perään. Virtanen vieree siihen välimaalle. Nyt pääsee Rauhala sitten viivasta Siermala. Pientä puottua siihen viivan pintaan.
7 minuuttia pelattu toista erää. 2-0 johtaa kotijoukkue Kärpät. Avauserässä tullut nuo molemmat maalit. Ensin Kati Seppänen, Sofia Harju syötöstä 1-0 ja sitten Heli Rauhala, Marjana Rajala syötöstä 2-0. Ja ottelutuomareina tässä toimivat Kohonen sekä Puhakka. Kohonen sieltä näyttää käsimerkeillä rangaistusta vierasjoukkueelle ja koukkaamisesta lähtee sinne. Meneekö sinne sitten kapteeni? Ei mene kapteeni, vaan sinne menee Annina Anttila rangaistusaitioon. Sieltä niin Anttila rangaistusaitioon ja Kärppä ylivoima. Tuolta paraan puolustusalueelta aloitusta. Ja Seppänen aloittamassa. Vastassa siinä oli Viitasalo. Kiekko viivaan Ekoluomalle. Emma Ekoluoma syöttää Seppäiselle tuonne kulmaukseen. Kiekko sitten Korkiakoskelle. Nyt pääsee väliin paran pelaajaa. Hyvin kuitenkin kamppailee siellä Harju. Sofia Harju pääsee kiekkoon. Pelaa maalin taise sinne Korkiakoskelle. Korkiakoski puottaa Seppäiselle. Kati Seppänen. Seppänen takaisin Korkiakoskelle. Korkiakoski Harjulle yrittää syöttää, mutta siinä väliin saa sen verran mailaa paran pelaaja, että siitä ei se vaara. Maansalo pääsee siinä mailaa väliin ja purkukiekko onnistuu tuonne, Kärppä päätyy. 35 sekuntia kulunut tuota Anttilan rangaistusta, Kärpät ylivoimalla. Pitkänen tuo kiekon hyökkäysalueelle rauhoittaa, sitten puottaa Ekoluomalle. Ekoluoma yrittää levittää, mutta suoraan siinä paran pelaajan jalavan lapaan tuli tuo syöttö. Sitten siellä Ekoluoma vastaan Raitanen. Nyt lähtee toimitusta viivasta, kiekko kiertyy Pitkäselle. Pitkänen pitää hyökkäysalueella. Hyvää harhautusta siinä vähän Raitasta Kahville. Jättää sitten siihen Harjulle. Sofia Harju puolestaan vähän kynäilee, syöttää Pitkäselle laitaan. Veera Pitkäsen loistosyöttö siihen Kati Seppäselle, mutta sen verran kova, että Seppänen ei saa sitä suoraan kiinni. Uudelleen Seppänen. Nyt on se Pitkänen takatolpalle. Ekoluoma ampuu, jäätävä veto menee yli se. Siinä olisi Pitkänen ollut takatolpalla aivan vapaana, jos olisi Seppänen huomannut. Sitten Pitkänen puottaa viivaa Harjulle. Sofia Harju ottaa löysät pois, yrittää ampua sitä ylänurkkaa, painuu kuitenkin ohitse. Seppänen kiekko. Moilanen kamppailee kiekosta, kiekko Seppäselle. Seppänen puottaa Ekoluomalle. 20 sekuntia Kärppä ylivoimaa jäljellä. Ekoluoma takaisin Seppäselle. Seppänen pelaa Harjulle tuohon keskustaan. Harju rauhoittaa. Syöttää tähän viereen sitten Ekoluomalle, ei aivan tullut kohdilleen. Emma Ekoluoma, lähteekö Ekoluoma vetämään? Ei, vaan syöttää kapteeni Pitkäselle. Pitkänen kiekossa, siellä on maskia hyvin. Nyt lähteekö Pitkäsen veto, mutta ottaa suoraan siihen Raitaseen osumaan. Ja näin täyttyy tällä hetkellä sitten para. Hyvä kärppäpyöritystä. Nyt tulee syöttö sitten sinne Katilalle ja Katila puolittaiseen läpi. Ajo ampuu, sen torjuu Oilinki. Ja pääsee putsamaan siitä sitten vielä irtokiekon ja Kärpät iskee sieltä tuo Harju. Harjulle tulossa vetopaikkaa, ampuu viuhuva, veto painuu ylitse kuitenkin paraan maalin. Kaksi nolla johtaa kotijoukkue Kärpäitä. Kuuluuhan sinne teille äänet hyvin sinne kotikatsomoihin. Pystyisikö joku kommentoimaan siihen, heittää kommenttia, että kuuluuko äänet? Tai teille kuuluuko, ei ole tullut ainakaan valitusta, että ei kuulus. Vähän pätki varmaan alussa. Ja en tiedä, onko pätkynyt tässä toisessa erässäkin tämä lähetys. Netin kanssa on ollut tänä viikonloppuna vähän haasteita. Tuolla on myös Ruutu Plussan lähetyksissä. Ottelu ylittänyt puolen väliin. Kärppien 2-0 johtotaululla. Seppänen avauserässä 1-0, Sofia Harju syöttäjänä ja 2-0 Rauhala maalintekijä, siihen syöttäjänä Marjana Rajala. Kärpät avaa omista. Nyt tulee hyvä syöttö tuohon keskustaan sitten tänne oikealle Puusaarelle. Puusaari. Sinne ennättää Katila ensimmäisenä. Hyvin tulee sitten Männikkö sinne avuksi. Kiekkoa tuolta Korkiakoski vastaan sinne kamppailemaan kiekosta Vainion kanssa. Männikkö yritti pelata maali, anteeksi, Puusaari yritti pelata maali eteen ja kiekko tulee lopulta keskialueen puolelle Hautalalle. Hautala Pitkäselle. Pitkänen levittää tähän Hautalalle ja Hautala vie kiekon hyökkäysalueelle. Tilanne päättyy paitsi, kun siinä on Kärpillä vaihto kesken, niin sieltä kun hyppää vaihtoaitiosta juuri tuonne hyökkäysalueelle pelaaja, niin siitä sitten peli katko ja paitsio. No niin, hyvä kuulla, että kuuluu hyvin. Onko siellä Jossulakin? Jossulakin näyttää olevan vastaanottimen äärellä. Terveisiä vaan sinne.
Onko näin, että Johanna K. on sama kuin Jossula? 11 minuuttia pelattu ottelun toista erää ja 2-0 johtaa kotijoukkue Kärpät. Pitkä kiekko, tuomari Puhakka siinä. Puhakka ja Kohonen tämän ottelun tuomareina, siinä Puhakka. Paran päädystä, aloitusta. Santeri Puhakka sekä Janne Kohonen siis ottelun tuomitsijoina. Siermala toimittaa kiekkoa, kiekko tuonne laitaan sieltä. Paraa pelaaja vaan keskialueen puolelle kiekkoa. 11,5 minuuttia pelattu. Ottelun toista erää. 2-0 Kärppäjohto avauserässä, molemmat maalit Kärpille tullut. Ensin Seppänen Sofia Harjun syötöstä 1-0 ja sitten Heli Rauhala Marjana Rajalan syötöstä 2-0. Avauserässä rintamaalla paramaalissa 16 torjuntaa ja Kärppämaalissa sitten Iina Oilingilla 9 torjuntaa. Nyt tulee Kärpillä heittovan keskialueen puolelle, siihen pääsee Koivumäki väliin ja paitsi on päättyy tuo tilanne. Siellä vähän naureskelee Paran valmentaja tuolla vaihtoaitiossa. Hymyssä soi. Mikäs se on hymyssä soin olla näin lauantai-iltana? Se on mukavaa, että hymy on huulilla. Ilmeisesti tuo paitsio pisti vähän hymyilyttämään. Mua kyllä hymyilyttää muutenkin, kun tää on niin mahtavaa täällä seurata kiekkoa ja päästä kuvaamaan ja selostamaan. Seppänen. Nyt tulee Seppäselle tonttia vetoo siitä, mutta siinä on paraa pelaajaa välissä kuitenkin. Maansalo oli siinä välissä. Pitkänen. Veera Pitkänen kiekkoa. Tänne levittää sitten Ekoluomalle. Ekoluoma heti eteenpäin Seppäselle. Seppänen lähtee haastamaan tuohon keskustaan, mutta siihen pääsee väliin Anttila. Ja näin pääsee Anttila sitten nostamaan siitä hyökkäystä. Kiekko on kuitenkin ensimmäisenä Oona Koski. Oona Koski avaa eteenpäin siitä Ekoluomalle. Ekoluoma jatkaa eteenpäin sitten Seppäselle, Seppänen kelaa tuohon. Nyt tulee Seppäselle tontti. Siitä lähtee veto, mutta painuu ylitse. Siinä ilmeisesti sai Virtanen vähän mailaa väliin, mutta yli paukkuu tuo veto. Harju. Nyt kamppailee sitä Ranki tuosta kiekosta. Taustalla tulee Välimaa. Välimaa heittää kiekon, vain päätyy sinne Harju ensimmäisenä. Nyt on paikka siitä, Paran pelaaja pääsee kapteeni Laura Välimaa kokeilemaan, mutta Iina Oilinkin kestää ja vähän jälkipeliäkin siellä maali edessä. Siinä kärppämaalivahti Iina Oilinkin. Terveisiä vaan sinne Utajärvelle, isä Terolle, jos on vastaanottimen äärellä. Äiti Arjahan on Kärppien joukkueen johtaja. Taitaa olla, että Tero seuraa Partaveke Lippalakin päässä sitä tätä peliä siellä Utajärvellä. Eihän sitä tiedä. 13,5 minuuttia pelattu toista erää. Vähän protestoja on tuolla Paran vaihtoaitiossa, tuotako sinne yksi pelaaja kaatuu tuonne jäänpintaan. Urpo heittää tänne toiselle puolelle sitten kiekkoa. Siitä lähtee Anttila avaus. Viitasalo kärppäalueelle. Viitasalo yrittää syöttyä eteenpäin siihen Urpolle, mutta ei tullut aivan kohdilleen. 2-0 taululla. 14 minuuttia pelattu ottelun toista erää. Kärpät 2-0 johdossa. Kiekkoa keskialueen puolelle. Sinne Siermala ensimmäisenä kiekkoon. Viitasalo siinä taustalla, mutta Viitasalo pyöräyttää sitä itsensä vaihtoaitiona. Näin lähtee sitten Anttila estelystä huolimatta Siermala. Keskialueella kuitenkin katkoo Ranki, vaan Luoma. Nyt pääsee sitten Siermala kiekkoon oman maalin takana. Siermala siinä nopeat käännökset, sinne tulee kahdella päälle. Paran pelaaja, nyt Korkiakoski, pientä avausta siihen eteenpäin Puusaarelle, Essi Puusaari. Anteeksi, Bännikkö oli tuo pelaaja, Puusaari tuli taustalla. Nyt pääsee sitten Paran pelaaja puolittaiseen läpiajoon, mutta hyvin on Oona Koski siellä puolustajana paikalla ja selvittää tuon tilanteen. 14,5 minuuttia pelattu, 5,5 minuuttia toista erää pelaamatta. 2-0 kotijoukkue Kärpät johdossa. Avauserässä molemmat maalit tuli ensin Kati Seppänen Sofia Harjun syötöstä 1-0 ja sitten Laura. Ei Rauha, vaan Rauhala Heli 2-0 siihen syöttäjänä.
Rajala, Marianna Rajala oli syötteenä tuohon Heli Rauhalan 2-0 maaliin. Sitten vetoa viivasta toimittaa siinä Virtanen hyvin oilinkin ohjaavan kiekon tuonne kulmaukseen. Nyt kiekkoa maaliin eteen Korkeakoskelle tulee suoraan ja Korkeakoski avaa nopeasti sinne Männikölle. Männikkö lähtee haastamaan hyökkäysalueelle sisään, mutta siinä veto suoraan päin sitten paraan pelaaja ja välimaa kiekossa. Ja tilanne päättyy lopulta paitsioon ja siitä peli katko. Siellä tosiaan veli-Matti Puusaari tuolla tolpan takana seuraa ottelua ja edelleenkin kiitän häntä siitä, kun keitti hyvät teet. Ja on siellä myös Jari Siermala tuossa toinen huoltaja tuossa luukkuvahtina. Huolto pelaa kyllä tällä joukkueella ja se pelaa se myös aina partavekellekin tänne selostamoon. Se on kyllä miellyttävää näiden kanssa käydä reissussakin, kun huolto toimii. Sitten kiekkoa pelataan sinne maalille, mutta maalivahti rintamaa kuitenkin katkoo. Alalauri oli siellä jo jäässä. Oikeastaan meni itse tuonne maaliin ja näin sitten aloitetaan tuosta parapäädystä. Tumperi Alalauri, Emmi Puusaari hyökkääjät Kärpiltä ja Hautala ja Pitkänen puolustajina. Koivumäki sekä Maansalo puolestaan puolustajina. Eli Maansalo vaan Koivumäki sekä Lähteenmäki puolustajina Paralta ja hyökkääjinä. Siinä on Katila, Luoma ja Ranki. Vähän vaihto keske. Sieltä tulee Urpo kentälle. 4 minuuttia toista erää pelaamatta ja 2-0. Nyt tulee vetopaikka siitä. Lähtee Alalauri kokeilemaan ja ampuu tuonne ristikulmaan. Me saadaan ottelun jälkeen todennäköisesti haastattelu sitten Kärppien päävalmentaja Jari Moilanen, mutta siihen on vielä aikaa. Yksi erä pelaamatta, kolmas erä ja vielä tätä toista erääkin 4 minuuttia. Ja sitten tulee veto siitä. Totta kai yritän saada myös tuossa, kun ottelu päättyy, niin yhden paran pelaajista. Pitkän matkalaisia, kun sieltä Porin läheltä ovat tänne Ouluun tulleet pelaamaan, niin ehdottomasti yritän kyllä jonkun parajoukkueen pelaajista saada tähän suoraan haastatteluun. Jos teillä ehdottaa jotakin siellä paneelia suunnalla, te katsojat, niin heittäkää nimiä vaan tuohon kommenttikenttään, niin sitä ei tiedä, vaikka otan teidän ehdottoman pelaajan sitten sieltä pelin jälkeen suoraan lähetykseen haastatteluun. Joukkueen kapteeni tietenkin voisi olla yksi. Häneltä ainakin todennäköisesti löytyy juttua ja rohkeutta tulla tähän haastatteluun, mutta kyllähän sitä varmaan jokainen varmaan tulee, jos kysyy, että en usko, että kukaan siitä kieltäytyy. Nyt sitten Koski hyökkäysalueelle. Pääseekö siitä vetämään? Hyvin puolustaa kuitenkin siinä keltapaidat. 3 minuuttia toista erää pelaamatta. Siermala katkoo keskialueella. Sitten Karppinen pääseekö taustalta Koski. Vaihto keske siinä paneelian raikkaan pelaatilla. Siinä on lähellä, ettei tule väärää vaihtoa, kun kiekko pyörii tuossa vaihtoaitio edessä. Nyt pääsee Kärpät tulemaan sitten tänne oikealle Ekoluomalle syöttö. Ekoluoman, oi mikä veto, ja se ottaa osumaan rintamaan tuohon kypärään ja siitä kimpoilee vaihto tuonne päätyverkkoihin. Kovaa veto lähtee Emma Ekoluomalta ja rintamaata käy kypärään tuo veto ja siitä päätyverkko. Ei ole siitä kuitenkaan maalivahti saada rintamaa moksiskaan. Oikealta puolelta katsottuna rintamaan ristikosta aloitus. 17,5 minuuttia pelattu ottelun toista erää. 2,5 minuuttia pelaamatta toista erää ja Kärpät 2-0 johdossa avauserässä tulleilla maaleilla. Kiekko Kärppä alueelle, Pitkänen kiekko, sinne tulee Raitanen karvaamaan. Uudelleen sitten Pitkänen pelaa eteenpäin tänne Rajalalle. Rajala vedetään siitä nuriin, mutta ei nouse tuomareilla kummallakaan Lapanen siitä pystyy. Aika kovasti otti siinä Laura Välimaa tuota Rajalalta vauhdin pois. Nyt pääsee Hautala hyökkäysalueelle. Hautala pääsee vetämään siitä jäänuolia ja se vetää takanurkasta ohi. Se 2 minuuttia ottelun toista erää pelaamatta. Sieltä sitten Rajala puottaa viivaan Pitkäselle. Pitkänen rystytä yrittää toimittaa, mutta siinä on välissä kapteeni Välimaa, joka katkoo. Ja kiekko sieltä tuonne Kärppä siniselle. Sieltä Koski. Koski siihen uhrautuu kyllä. Paneelian raikkaan pelaaja, oliko siinä Katila tuo pelaaja, joka siinä yritti vääntää väkisin, Katila se oli, yritti vääntää Koskea vastaan, uudelleen Koski, Oona Koski,
Sieltä lähtee avausta sitten tänne hyökkäys siniselle, tai tänne, täältä tulee hyökkäysalueelle Puusaari, Korkeakoski keskellä, Korkeakoskelle paikkaa, mutta siinä on välissä sitten paran pelaajia, niin siitä ei sen kummempaa. Hyvä kiekon ylöstuonti oli Essi Puusaarella siitä ja syöttö vielä Korkeakoskelle. Uudelleen Puusaari. Sitten Männikkö karvaamaan, siitä pääsee kuitenkin kiekkoon keltapaidat. Hyvin Männikkö tekee töitä tuolla, siinä Korkeakoski vieressä apuna. Puusaari oli sitten maali edessä. Nyt tulee rangaistus Laura Männikölle. Näin kun Puusaari koskee kiekkoon, niin Laura Männikkö lähtee istumaan rangaistusaition kampituksesta. Ja tämä tietää sitä, että nyt saa kyllä paraa sitten tilaa. Ei ole vaan Korkeakoski, joka sinne lähtee rangaistusaitioon. Matlena Korkeakoski rangaistusaitio. Ja nyt pääsee sitten paraa pelaamaan ylivoimaa. 51 sekuntia on tätä toista erää pelaamatta. Nyt on paikka sitten Panelian raikkaan pelaajilla tai joukkueilla tulla maalin päähän. Emmi Katilaa sieltä ainakin pari ehdotusta tulee ja sitten lisäksi myös Anna-Kaisa Laihoa ehdotetaan haastatteluun. Kampituksessa tuo Korkeakosken rangaistus ja näin sitten välimaa kiekossa. Välimaa heittää kiekkoa tuonne kärppäalueelle. Oi, että puolusti hyvin tilanteessa Oona Koski, kun siinä olisi päässyt muuten pelaaja paikkaan. Se on Raitanen tuo pelaaja, joka siinä olisi päässyt. Nyt pääsee Koski sitten kiekkoon. Pääseekö jopa kokeilemaan? Koski vetää siitä suoraan päin. Nyt on paikka siitä päivää! Ja lähellä on! Ei, nyt menee kiekko maali! Kuka on maalin tekijä? Käykö se jo siinä Seppäsen ensimmäisessä tilanteessa kiekko maalissa? Kärpät joka tapauksessa alivoimalla 3-0 johto. Nyt on mielenkiintoista kuunnella, kuka on maalin tekijä. Meneekö se siinä jo ensimmäisessä tilanteessa sitten maaliin, vai onko Siermala lopulta pelaaja, joka siinä sitten kiekon maaliin pistää? Siinä keskustelevat vielä Siermala ja Seppänen, kuka sen kiekon sinne maaliin laitto. Näin siitä sitten. Seppänen vastaan Luoma keskeltä jatketaan. 7 sekuntia toista erää pelaamatta. Kärpät alivoimalla 3-0 ja äkkiä käydään tuosta lisäämässä tuo maali tuohon noin, ettei unohdu. Ja summeri soittaa. 2 erää pelattu. Kyllä se kuulutetaan Seppäselle. Eevi Siermala kuulutetaan syöttäjäksi ja Kati Seppänen maalin tekijäksi. Kärpät johtaa 3-0. Näin lähdetään erätavun viettoon täällä Oulussa ja 3-0 lukemissa. Torjunnat kuullaan vielä. Paramaalissa Saara Rintamaa 14 torjuntaa toisessa erässä, eli yhteensä kahden erän jälkeen 30 ja kärppämaalissa Ina olikin 4 torjuntaa kahden erän jälkeen 13. 3-0 lukemissa kolmanteen erään noin 14 minuutin kuluttua, ei muuta kuin pysykää hän kanavalla. Siinä Kati Seppäsen isä Esa Seppänen ja hieno lakki jo Esallakin päässä, Bartaveke PV Pipo. Ja noita on tulossa vielä markkinoille jossakin vaiheessa, kun saadaan seuraavaa tilausta. Ja Esa kävi siinä ammattimiehen otteen kyllä laittamassa maalit noihin koukkuihin. Ja lähtee tyysyväisenä hänkin siinä sitten erätavon viettoon. Ja Bartavekekin laittaa heti mikin kiinni, kun malttaisi tässä vaan lähteä itsekin erätauolle. Yksi erä vielä pelaamatta täällä Raksilassa ja Kärppien 3-0 johtotaululla.
Ottelun jälkeen saadaan sitten Jari Moilanen, Kärppä valmentaja, haastattelu. Ja kyllähän me siitä Panelien Raikkaan pelaajistakin kyllä varmasti joku otetaan sitten haastatteluun. Sieltä vähän vettä huikkaa Esa sieltä ottaa naamari alta ja äkkiä pullo povariin piiloon. No ei taida olla kuin ihan vettä vaan, kun autolla on tullut Raahesta tänne Ouluun. Terveisiä vaan sinne Raahen suuntaan kotikatsomoihin. Sielläkin varmaan ottelua seuraatte. Näin siitä sitten käymään vähän tuolla lämmittelyn puolella. Huomaakohan, että kumpaa, kun katsoo aina välillä tänne. No niin, nyt erätauon viettoa sitten ja pistetään mä nyt näkymään tuo ruutu. Nyt näyttää siitä, että paljonko on erätaukoa jäljellä. Mä aloitan mikin vähän sekaan kiinni ja käyn itsekin tuolla porisuttamassa vähän Esaa vaikka ja sitten tuota kolmanteen erä. Pysytään kanavalla.
näin ottelu kolmas erä käyntiin. Korkiakoski vielä istuu rangaistusaitiossa kärppäpelaajista. Minuutti tuota kärppäalivoimaa tähän kolmanteen erään lähdettäessä. Ja paraa paneelia Raikas siis nyt ylivoimalla. Kärpät johtaa 3-0. Siinä tuli tuohon erään loppuun, toisen erään loppuun alivoimalla tuo Seppäsen toinen maali tälle lauantai-illalle. Ja Kärpät siellä siis 3-0 johdossa. Eevi Siermalalle siihen syöttöpiste. Ja toisessa erässä torjunat Saara Rintamaa. Katsotaanpa, kun Seppänen karkaamassa läpi ajoon sieltä. Vähän kiekko jää, oliko siinä vähän kenttäkään vielä ihan kunnolla jäätynyt. Niin tosiaan Saara Rintamalla 14 torjuntaa toisessa erässä ja kärppämaalissa Oilingilla 4 torjuntaa. Ja kovat terveiset sinne Tero Oilingille Utajärvelle. Sieltähän tuli kuva, että siellä ollaan vartavekelippalakin päässä kuuntelemassa ja katsomassa tätä ottelua. Siellä on tosi fani. Näin kiekko keskialueen puolelle tai tänne aina rankille, Aino Ranki. Rajaala. Kiekko keskialueen puolelle, Sofia Harju. Harjun avaus, siitä tulee pitkä kiekko, kun kiekko tuohon paraa päätyyn ja siitä pitkä kiekko. Käypäpä nopeaa tässä vaiheessa joukkojen kokoonpano läpi, eli paraa paneelia Raikkaa kokoonpano. Maalivahdit 30 Saara Rintamaa ja 33 Kirsti Saarinen ja Rintamaa tänään siis tolppien välissä. Kenttäpelät 4 Anni Virtanen, 6 Annina Anttila, 8 Aino Ranki, 9 Katariina Luoma, 10 Netta Viitasalo, 13 Jenna Urpo, 18 Emmi Kaitila, 19 Katju Koivumäki, 24 Jonna Jalava, 25 Inka Julia Laine. Katsotaanpa toisella silmällä, kun Koivumäki toimittaa kiekkoa. Niin, 24 Jonna Jalava, 25 Inka Julia Laine, 34 Nea Raitanen, 65 Sini Maansalo, 76 Jasmin Vainio, 81 Lauri Lähteenmäki samalla kun siellä Rintamaa torjuu. 88 joukkueen kapteeni Laura Välimaa sekä 90 Anna-Kaisa Laiho. Vastuuvalmentajana Ari Mutta, toisena valmentajana Petri Tuokkola ja sitten joukkueen johtajana Henna Koivumäki. Para puolustusalueelta aloitus. Seuraavalla pelikatkolla käydään vaikka kärppien kokoonpanoisten läpi, kun sitä ei ole vielä keretty tässä tälle iltaa käydä. Rauhala törmää siinä aika kovaa kyllä Paran pelaajan kanssa siitä. Jää vähän makoilemaan, kerrottakoon kuvaa ulkopuolelta siinä Katila, mutta luistelee tuonne vaihtoa. Jo näytetäänpä siellä vähän Katilaa, kuinka sinne menee. Siellä vaihtoaitiossa, mutta toivotaan, että ei siinä pahempaa ole. Törmäsivät aika kovasti siinä yhteen Rauhalan kanssa. Reilu kaksi minuuttia pelattu kolmatta. Nyt tulee vetopaikka siihen. Seppäsen veto kuitenkin. Ääteksi Puusaari, siinä oli Essi Puusaari vetäjänä ja nyt pääsee sitten Pitkänen. Pitkäsen levitys Männikölle. Männikkö hakee siitä Korkiakoskia. Nyt lähtee nostamaan Välimaa sitten puolestaan Paran hyökkäystä. Pitkänen välissä. Nyt on vastaiskupaikka Pitkänen viereen Korkiakoskelle. Kahdella kahta vastaan Korkiakoski hyökkäys oli pikkusyöttö Pitkäselle viereen. Pitkänen pyöräyttää alaspäin siitä puottaa Männikölle. Männikö hakee sinne maalille, mutta siinä on välissä sitten Ranki. Anttila anteeksi ja näin sitten pääsee siitä. Aivan pääsi Puusaari katkomaan tuota syöttöyritystä ja Anttila kiekko. Anttila pelaa tänne kärppä siniviivaalle, siitä kuitenkin Hautala väliin. Nyt antaa Vainio painetta ja pääseekin tuonne kärppäalueelle kiekkoon. Kiekko nyt on paikka, siinä Viitasalo pelaa maalin eteen. Kiekko pelattavissa tuolla kärppämaali edessä. Ei pääse Oilikin katkomaan, mutta Alalauri selvittää tilanteen sitten. Nyt pääsee hyvin siihen Emmi Puusaarikin katko ja Puusaari kilpailuistelussa siinä Koivumäen kanssa. Alalauri tulee avuksi sinne. Alalauri yrittää puottaa viivaan. Nyt pääsee sitten Koivumäki kiekkoon. Koivumäki heittää kiekkoa. Nyt siitä sitten roiskaisua tähän keskustaan. Pääseekö Tuunpäri? Sitten Alalauri Tuunpärille. Tuunpäri vetää siitä. Rintamaa kuitenkin torjuu. 4 minuuttia täyttyy ottelun kolmannesta erästä ja 3-0 johtaa kotijoukkue Kärpät.
Avauserässä ensin Seppänen 1-0, siihen syöttäjänä Harju 2-0 Rauhala, syöttäjänä Rajala ja sitten toisen erän lopussa alivoimalla Seppänen 3-0 ja siihen Siermala syöttäjänä. Siitä kiekko tuonne paraa päätyyn ja sieltä nyt tulee Seppäselle syöttö siitä tai oikeastaan Varkain tilanne, yrittää pelata maali eteen vieläkin kiekossa siinä Kati Seppänen. Hänessä yrittää roikkua Luoma. Seppänen kiertää siitä paraa maalia. Luoma yrittää roikkua Estelä edelleen, mutta Seppänen suojaa hyvin kiekkoa. Sitten puottaa viivaa Siermalalle. Siermalan hyvät nopeat harhautukset lähtee vetämään, mutta Raitasen mailasta kiekko tuonne kulmaaksi. Sinne Karppinen ensimmäisenä kiekkoon. Karppinen yrittää pelata maaliin eteen. Nyt pääsee väliin sitten Jalava. Jalava pelaa siihen Raitaselle. Jalavaa on myös toivottu haastattelu. Kysytäänkö kaikkea kolmea sitten, ketä siellä on ehdotettu. Eli Jalava, Katila sekä sitten, oliko siellä vielä Laiho. Näitä kolmea on nähdäkseni on toivottu haastatteluun. En tiedä, tämähän kohta menee siihen, että meillä on koko joukkue haastattelussa, jos te jokainen laitetaan sieltä eri pelaajaa, niin meillä on kohta koko paneeli ja raikkaa joukkue meillä pelin jälkeen haastattelussa. En tiedä, kuinka kiire heillä on. Minulla on jo mihinkään kiire, että minä voin täällä vaikka haastatella jokaista pelaajaa, mutta voi olla, että joukkueilla on jonkun verran kiire. Siinä Pitkänen käy tuomarille kertomassa jotain, todennäköisesti johonkin maaliin syöttäjiä, ja sitten Kohoselle siinä antaa jotakin tietoa Pitkänen, ja todennäköisesti johonkin kärppämaaliin lisätään jotain syöttäjiä. Kohonen vielä viimeiset kirjoitukset lappuun ja sitten paperit taskuun ja pystyy jatkamaan tuomarointia. 5,5 minuuttia pelattu. Kiekko siellä paraan päädyssä. Rauhala siinä karvaamassa. Nyt pääsee lähtemään siitä Virtanen nostamaan ja Virtanen hyökkäysalueelle sisään. Heittää rystytä kiekkoa vähän kärppämaalin taakse. Anttila toiselta puolelta kiekkoa. Hyvin Koski ottaa Anttilan siitä tilanteesta pois. Näin Rauhala avaa Rajalalle, Rajala läpi, mutta siinä hyvin puolustaa Virtanen tilanteessa. Sääntöjen sallimissa rajoissa ilmeisesti, koska Kohonen seuraa, tuomari Kohonen seuraa tilanteen vierestä ja ei reagoi tilanteeseen. Rajala sen puolen sijaan vähän antoi palautetta siinä tuomariston suuntaan, mutta tuomari katsoo tilanteen, että siinä ei rikettä ollut ja silloin siinä ei ollut. Martavekehan puolueeton toimija, minä en jaksa alkaa ottaa kantaa noihin. Tässä jo tarpeeksi tehtävää tässä, kun yrittää kuvata ja päläpättää ja katsoa, että kuka on kuka, niin tässä kun alkaa siellä sekaantumaan noiden tuomareiden tehtäviin, niin nyt tulee sitten Urpolle paikkaa, mutta hienosti tökkää kiekkoon siellä Hautala ja näin ei siitä sen vaarallisempaa. 6,5 minuuttia pelattu kolmatta erää. 3-0 kotijoukkue Kärpät johdossa. Viiva on tilannetta siinä Puusaarin välissä. Sitten Männikkö. Nyt olisi Kärpillä vastaiskupaikka, mutta hyvin pelaa tilanteen kuitenkin siinä Koivumäki. Harju. Koski. Oona Koski. Korkiakoski. Ensin Koski ja sitten Korkiakoski. Nyt Korkiakoski uudelleen rangaistus tulossa. Oilinkin luistelee vaihtoaition. Korkiakoski lähtee vetämään ja kiekko osuu siinä paneelia raikkaan pelaajaa ja siitä koukkaamisesta tulee rangaistus. Nyt pääsee Kärpät pelaamaan sitten ylivoima. Kuka sinne lähtee? Löytyykö sinne pelaajaa, joka sinne menee? Sinne mennään vaihtoaitiosta hakemaan pelaajaa ja löytyykö sitä sitten? Vähän epäselvää tuntuu olevan, että kuka siellä sen koukun teki ja myös tuolla toisella puolella sielläkin on toinen tuomari sitten keskustelemassa. Kyllä siellä luukku on auki, mutta epäselvää tuntuu olevan, että kuka nyt sinne lähtee. Nyt taitaa löytyä pelaaja, joka sinne lopulta on menossa. Sinne niin astelee Jenna Urpo. Rangaistusaitioon ja Kärppä ylivoima. Seitsemän minuuttia pelattu kolmatta erää. Kärpät ylivoimalla. Rajala, Hautala.
Hautala takaisin Rajalalle viivaan. Rajala toimittaa siellä ohjailemassa maali edessä Männikkö, mutta ohjuri menee ohitse. Kiekko Hautalalla. Hautala pelaa Moilaselle. Moilanen maalin eteen. Männikkö vetää siitä. Kiekko kimpoilee kuitenkin ylitse. Moilanen. Rauhala. Rauhala, mihin laittaa Heli Rauhala. Yksi maali hänellä tehtynä. Puottaa viivaa Marjana Rajalalle. Rajala siirtää Hautalalle. Erika Hautala pistää ranteet lukkoon, ampuu, mutta ampuu yli. Ja kiekko kiertyy aina tänne keskialueelle. Ja sieltä sitten Marjana Rajala kiekko kärppäalueella. Rajalan heitto oikealle. Tuonne Hautala hakien. Hyvin sitten Rajala uudelleen. Kiekkoon pääsee lopulta siitä paran pelaajaa. Ja Ranki, joka puottaa sinne alaspäin. Ja sieltä sitten Maansalo toimittaa kiekkoa tänne keskialueelle. Nyt pääsee Rauhala kiekon kanssa hyökkäysalueelle. Hakee syöttöä sinne Männikölle. Ja kiekko lopulta paran onnistuu purkamaan. Kärppä päätyy. 8 minuuttia. Vähän reilu pelattu ottelu. 3. erää. Ja Kärppä johto 3-0 tulostaululla. 40 sekuntia Kärppä ylivoimaa jäljellä. Kärpät vaihtanut toista ylivoimakentällistä sinne jäälle. Ekoluoma. Ekoluoma siihen Harjulle. Harju oikealle. Pitkäselle. Pitkänen hyökkäysalueelle sisään. Pitkänen puottaa Ekoluomalle. Ekoluoma levittää tänne oikealle. Tai vasemmalle siis Seppäselle. Kati Seppänen 2 maalia iskenyt. Puottaa Ekoluomalle viivaa. Ekoluoma sitten lähtee Pitkäsen veto ja kiekko painuu maaliin. Veera Pitkäsen jäänuoliainen painuu sinne paramaaliin. Kärpät ylivoimalla 4-0 johtoon. Siinä kapteeni Pitkänen pääsee tintaamaan suoraan Ekoluoman syötöstä ja ampuu kiekon maaliin ja Kärpät johtaa 4-0. Tumperi Ala-Lauri Puusaari, Emi Puusaari, Kärppä hyökkäys trio ja puolustukseen Hautala sekä Koski Viitasalo puolesta. Ja kyllä sieltä poistuu nyt sitten paran pelaaja, poistuu tuonne pois tästä ottelusta Katila. Katila poistuu, näin ei saada Katilaa haastatteluun. Ilmeisesti sen verran pahasti siinä kävi siinä yhteen törmäyksessä. Sinne vähän päätään pidelle joutuu poistumaan pukusuojan puolelle, kun siinä tuli se yhteen törmäys toisen pelaajan, kärppäpelaajan kanssa, niin sinne joutuu Emmi Katila poistumaan sitten pukusuojan puolelle. Ja näin hänen osalta varmaankin tämä ottelu on pelattu. Ja jos siellä jollakin on Emmille vaikka puhelinnumero, soittakaa hänelle, että tulee tänne selostamoon, koska, tai jos pystyy, en tiedä tietenkään, jos on se pahasti loukkaantunut, niin todennäköisesti ei sieltä varmaan haastatteluunkaan oikein mielellään tulla silloin. Sinne menee vai tuonne pukukopin puolelle ja valitettava loukkaantuminen tämä kyllä ehdottomasti. Niin sitä, että jos jollekin on Emmille puhelinnumero sinne, niin voittahan te hänelle laittaa viestiä tai soittaa, että jos on siinä kunnossa, niin antamaan tänne selostuspisteelle pienet haastattelut, mutta tuskin pystyy siihen, koska loukkaantumisen takia joutuu peli jättämään kesken, niin vai onko sitten vaan varotoimenpide, että peli jätetään kesken. Jos siellä joku läheinen vaikka on, niin voittahan te kilauttaa ja kysästää, että pystyykö tulla haastatteluun, koska siellä oli muutaman katsojan toive, että saataisiin Emmi Katila haastatteluun pelin jälkeen. Ala-Lauri. Ala-Lauri eteenpäin siitä Puusaarelle. Puusaari tulee tuonne para-alueelle. Puusaari yrittää pelata maali eteen ja kiekko sieltä sitten Pitkänen tulee viivasta vastaan. Kohta 10 minuuttia pelattu ottelun 3. erää ja 4-0 johtaa kotijoukkue Kärpät. Luoma hyökkäässä ole. Luoma toimittaa kiekkoa. Oilinkin ohjaa kiekko varmasti tuonne sivuun vai sieltä sitten maalille yrittää jalava pelata, mutta Pitkänen on välissä. Pitkänen tuo Kärppien 4. maalin tekijä kiekossa sieltä. Kapteeni Pitkäsen avaus eteenpäin ja siitä Ekoluoma sitten hyökkäysalueelle. Ekoluoma terävä ranne, mutta painuu yli siitä paran maali. Aika paljon oma veot on tänään tuntunut lähtevän yli. Sitten Pitkänen toimittaa viivasta. Sen torjuu sitten rintamaa kuitenkin tuonne maalin taakse. Niin aika paljon on pääty plekseihin kolahelle. Nuo, tai vetoja mennyt yllättävän paljon ohi. Ja kyllähän tässä tietyllä tapaa totta kai tämä pelaamattomuus. Eihän se voi olla näkymättä, kun Karppinen pääsee kokeilemaan. Pitkä tauko
ollut peleistä. Oiko on lähellä Seppäsen hattu temppu, mutta ei onnistu. Tai siis ei onnistu, ei voi niin sanoa, vaan menee ohitse. Kyllähän Seppänen on onnistunut tässä ottelussa, kun kaksi maalia on pistänyt jo tuonne rintamaan selän taakse. Siermalla keskialueella. Käydään pelin jälkeen vielä nuo tilastot tarkemmin läpi sitten noista maaleista, että tuliko siihen Kärppien kolmanteen maaliin muutoksia, että kun siinä kävi Pitkänen jotakin kertomassa tuomarille, niin oliko siinä sitten jopa niin, että siinä muutettiin sitä maalintekijää. Nyt pelataan hyvin Rajalalle. Marianne Rajala lähtee haastamaan, mutta hyvin pelaa puolustaja ja Jasmin Vainio tilanteen. Sitten Rauhala kiekko. Rauhala eteenpäin Moilaselle. Moilanen levittää. Nyt on paikka. Siitä Rajala ampuu ja sen torjuu maalivahti rintamaa. Lähellä on, ettei maali siirry pois paikalta, ei kuitenkaan siirry. 11,5 minuuttia pelattu ottelu kolmatta erää. Kärpät 4-0 kotijohdossa. Rauhala. Tämä on kolmas ottelu tälle päivään Partavekelle, minkä selostaa. Eilen olin tuossa illalla selostamassa U20 Kärpät vastaan Roki SM-sarjan ottelua. Tänään kello 12 ne samat joukkueet otti uudelleen yhteen. Ja sitten sen perään U15 kolmea ottelua viimeinen erään kerkesi heti sen pelin jälkeen. Ja sitten syömässä nopeaa ja sitten C-junnujen U16 SM-sarja Kärpät vastaan Tappara. Tappara haki 6-2 vierasvoiton täältä ja nyt sitten tämä ottelu. Ja huomenna jatkuu kello 13 Limingasta. Mahdollisesti lähden Liminkaan sinne U10-ottelua. Liki vastaan kiekko. Laaserko on paikka siellä paralla, mutta hyvin oilinkin selvittää. Niin huomenna sitten sen Limingan reissun jälkeen, kun siellä on tuo Liki vastaan Kärpät. Anteeksi, kiekkolaaser tietenkin. Siellä pelaa Partavekin kummipoikakin kiekkolaaserissa. 11 syntyneitä junnuja, eli U10, niin puolenkentän pelejä mahdollisesti me sinne kuvaamaan ja selosta. Ja sitten vielä 16.45 huomenna Ruutu Plussalta naisten liigaa Kärpät vastaan Rokiin. Sen ottelun huomenna pääsen vielä selosta. 13 minuuttia pelattu kolmatta erää. Urto tuo kiekkoa Kärppä-alueelle. Kärpät hyvin pysäyttää kuitenkin siinä ja sitten kiekko sinne Jalavalle. Jalava puottaa omiin siihen Virtaselle ja Virtanen nostaa hyvin kuitenkin vastaansa. Kärppä pelaa. Nyt lähtee Korkiakoski haastamaan yhdellä yhtä vastaan. Lähtee yrittää puolustaa. Nyt on paikka Korkiakoskella ja sieltä iskee Puusaari kiekon maaliin. Hyvin tuo Matleena Korkiakoski siinä kiekon ja yrittää lähteä puolustajan jaloista vetämään. Pääsekin siinä puolittain siitä ohi ja sitten irtokiekon iskee maaliin sieltä Puusaari. Kärpät johtaa 5-0. Emmi Puusaari maalin tekijänä ja kärppäjoukkue juhli. Se on Emmi Puusaari maalintekijä. 5-0 on Emmi Puusaari maalintekijänä. Nyt en tiedä mistä tuo noukaar tulee yhtäkkiä tuohon ruutuun, mutta lähti se onneksi pois. Kärpiltä Tuumperi Alalauri Puusaari, juuri maalin tehnyt Emmi Puusaari. Oikea laita. Puolustajina Pitkänen sekä Hautala. Raitanen pistää kiekkoa päätyyn sinne. Hautala ensimmäisenä perään. Sitten Puusaari. Tuumberg. Pääseekö syöttämään Alalaurille? Alalauri kyttää tuossa keskialueella syöttöä. Matilina Korkeakoski maalisyötteenä maalintekijä Emmi Puusaari. Kärpät johtaa 5-0. Kiekkoa hyökkäys alueelle sieltä Ekoluoma, mutta kiekko karkaa siitä keskialueen puolelle ja näin sitten puottoa tänne Harjulle. Sofia Harju kiekkoina. Ei meinaa muistaa laittaa tuohon 5-0. Laitetaanpa se nyt siihen. Aika kova töötti tulee Alalauriin tuossa ja pitkä kiekko samalla paralta. Katsotaanpa, Alalauri lähtee sinne vaihtoaitoon. Hänen tuli aika kova töötti tuossa, mutta tulee takaisin kentälle, koska pitkä kiekko, niin siinä ei pääse vaihtoon, mutta näyttää siltä, että ei siinä sen kummempaa. Kova luu tämä Alalauri, isänsä selvästi tullut. Samiha on huippukunnossa. Hänen isänsä siis pyörittää prässiä. Yhdessä Katja Kukkulan kanssa tuolla Limingasta löytyy kuntosali sekä löytyy myös nettivalmennuksia. Kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa Prässiin netistä Prässin sivuilla. Ja Partavekellä vahva suositus sinne. Seppänen.
Seppänen pelaa maalin eteen paikkaa. Ekoloma ampuu siitä korkeasta polviasennosta. Nyt sieltä Emma Ekoloma kuulutetaan johonkin maaliin toiseksi syöttäjäksi. Oliko se sitten siihen Kärppien kolmanteen maaliin toiseksi syöttäjäksi? Nyt lähtee sitten nostamaan sieltä Jalava. Ei ole Jalavaa, vaan katsotaanpa tilanne, kun veto tulee ja hyvin torjumaan. Laine oli tämä vetäjä, joka pääsi siinä vetämään. Sinne lähtee Laine. Liekkohan Patrikille sukua. Ainakin veto lähtee ihan mallikkaasti ja hyvin kuitenkin todella siinä valmennusjohto antaa sitten palautetta. Hyvin lähti siinä Laineelta veto ja aloitus jää kärppäpuolustusalueelle. Te näette tosiaan tuossa oikeassa alanurkassa tuommoisen tekstin kuin taitonetti.fi. Se on Partaveke yhteistyökumppani, kun oi mikä Rauhala veto ja yläätti rimaa. Kilahtaa kyllä paljon lähellä Rauhala tehdä jo illan toisen maalin. 5 minuuttia vähän vajaa otteluaikaa jäljellä, Kärpät 5-0 johdossa, kun seuraavaa vetoa sieltä Koskelta tulee. Niin tuo taitonetti.fi tuossa oikeassa alanurkassa on Partaveke yhteistyökumppani. Sieltä olen tämän, näitä tämmöisen läppäri saanut, minkä avulla striimaa näitä pelejä. Ja suosittelen paikkaa sieltä tosiaan. Katsotaanpa Moilasen tilanne tässä. Niin, sieltä tosiaan saa ihan huokeaa hintaa, niin tehokkaita tietokoneita sekä läppäreitä. Ne on pääasiassa ollut Virmojen leasingin käytössä ja sitten myyvät niitä käytettynä. Ja siellä, oiko tulee maali, maalin edestä, Moilanen pistää rystyltä. Onko se Moilanen tuo pelaaja, joka pistää rystyltä maalin edestä kiekon maaliin? Ja Kärpät johtaa ottelua 6-0, Noora Moilanen maalin tekijänä. Noora Moilanen pistää kiekon maaliin ja Kärpät johtaa 6-0. Vähän repsahtanut tässä kolmannessa erässä sitten tämä. Eka erän jälkeen oli 2-0, toisen erän jälkeen 3-0 ja nyt on sitten 6-0. Kuunnellaanpa syöttäjä tuohon Moilasen maali, jos kuuluu tänne asti. Nyt on Korkeakosken paikka. Marjana Rajalla syöttäjänä. Siinä pelattiin kyllä Korkeakoskelle huippupaikka tuohon maaliin eteen. Essi Puusari siinä syöttäjänä. Tai syötti Korkeakoskelle. Näin sitten Pitkänen. Pitkänen rauhoittaa omiin. Vajaa 4 minuuttia peliaikaa jäljellä. Essi Puusari tuo kiekkoa hyökkäysalueelle. Siinä hänessä yrittää Jalava roikkua. Puusari sitten Korkeakoski yrittää kääntää maalille. Kiekko tulee siihen Männikölle, joka ampuu. Ja sen torjuu maalivahti Rintamaa. Sitten seuraavaa tilannetta siihen Männikölle. Kilahtiko jonnekin toloppa, kun kuuluu ainakin killaus. Ja Viitasalo. Kiekko vain tuonne päätyy ja sinne Pitkänen perään. Siermala tulee kuitenkin ja nappaa kiekon. 3 minuuttia peliaikaa jäljellä. Siermala eteenpäin sinne Puusaarelle. Essi Puusaari, Emmi Puusaari, Alalauri ja maalille syöttö sinne. Lähellä on, ettei Alalauri pistä kiekkoa maaliin. Tuomberi. Alalauri karvaamaan sinne raitasta. Raitanen heittää toiselle puolelle sitten kiekkoa ja sieltä käy kuin käykin sitten vaihtoaition puolella. Ja vähän ottaa ilmeisesti valmentajaa päähän ja edelleen hymyilyttää. Paraa puolustusalueelta vasemmalta puolelta katsottuna maalivahti Saara Rintamaasta, jolla 30 torjuntaa 2 erän jälkeen, niin sieltä aloitusta. Ottelun jälkeen saadaan ainakin Jari Moilanen kärppävalmentaja haastatteluun. Voi olla, että Jari käväsee nopeaa tuossa pukukopissa joukkueelle antamansa suorat, tai pukukopissa, mutta tai sitten tulee ennen suoraan tänne. Tuosta oli vähän, keskusteltiin tuossa erätauolla, että kummin. Siellä siis Kärppien vastuuvalmentaja Jari Moilanen ja hänet saadaan sitten heti pelin päätyttyä antamaan kommentit suoraan lähetykseen. Kyllä me tuosta parajoukkueestakin ainakin yritän pyytää jonkun.
2,5 minuuttia varsinaista peliä. Oiko paikka siitä, mutta Oiliki torjuu. Kylläpä tulee yllättäisiin Urpolle tilannetta, mutta Oiliki kärppämaalissa kestää. Kyllähän tässä nyt pitäisi Oilingille, uskallanko sanoa ääneen vielä? Sitä en sano vielä, kun nyt on paralla paikkaa. Sitten viiva Vainio toimittaa, mutta siitä ottaa Karppisen mailasta vähän osumaan. Sitten irtokiekko pelattavissa. Nyt on Harjulla kiekko. Niin, kyllähän tässä viimeiset 2 minuuttia, kun käynnistyy, niin jännittää tietenkin tuo Kärppien maalivahdi Iina Oilingin puolesta tuo, että pysyykö maali puhtaana. Kai siellä isot, isä Terokin vähän partavike lippis päässä jännittää Utajärvellä. Siermala. Viimeinen 2 minuuttia jo käynnissä ottelun 3. erästä. Ja sitten Siermala viivasta. Nyt tulee rangaistus siitä. Ottako Moilanen rangaistuksen? Ja nyt Kärpät vähän nyt turha jäähy siinä Noora Moilasella. Tämän puolesta sitten Para pääsee pelaamaan ylivoimaa, kun 1.35 ottelua jäljellä. Niin nyt vähän tässä nyt annetaan Paralle oikeastaan mahdollisuutta rikkoa tuo Oilingin nolla. Kärpiltä Korkiakoski ja Männikkö hyökkääjistä Siermala puolustuksessa yhdessä Oona Kosken kanssa. Ja sitten välimaa aloittamaan tuolta Paralta. Ei ota maalivahtia kuitenkaan pois. Tässä olisi itse osasi valmentaja, niin melkein ottanut mokeen pois. Yrittänyt vaan lähteä 6-4 vastaan rikkomaan sitä kupaarista, vaikka enää ei pisteistä kamppailla. Mutta totta kai erikoistilanteita hyvä harjoitella tässä. 5-4 vastaan lähtee, eikä Partavekeen kyllä valmentajaksi kannata alakaakaan. Parempi pysytellä tällä selostuspuolella. Siinä oli paikan tynkää, mutta ohi meni tuo veto. Sitten viivaan pelataan sitä Virtaselle. Virtanen toimittaa Männikkö välissä. Nyt tulee paikkaa sieltä pienestä kulmasta. Oilinkin torjuu! Lähellä on. Nyt on purkukiekkoa Kärpät ja tulee kuin tuleekin keskialueen puolelle. Ja Anttila kiekko. Viimeinen minuutti käynnistyy ottelusta. Kärpät pääsi vaihtamaan puolustajat tässä. Korkiakoski ja Männikkö edelleen hyökkääjistä alivoimassa. Välimaali pelataan tänne oikealle. Välimaa lähtee syöttämään, levittää vasemmalle. Kyllä tästä paraa vielä paikkaa rakentaa. Hyvin tulee Männikkö katkomaan. Nyt on Männiköllä purkupaikka. Korkiakoski lähtee haistelemaan keskeltä. Jopa läpi ajoa, ei aivan saa syöttöä kiinni. Ja Anttila heittää kiekkoa kärppäalueelle. Nyt sitten syöttö välimaalle. Välimaalla veto, paikka veto lähtee ja tolppaan kilahtaa tuohon etutolppaan. Siinä teki Urpo hyvää maskia ja nyt tulee Kärpiltä purku sitten. Paraa päätyy. 20 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Kärppäjohto 6-0 taululla. 40 sekuntia, tai siis ottelu pelataan loppuun asti Kärppien alivoimalla, mikäli ei paraa tässä maalia tee. Ja siltä näytetään, että ei tee ja nyt ottaa rangaistuksen, kun siellä kelataan. Kärppäpelaaja nuriin, aika kovilla otteilla siinä Nea Raitanen pelaa sieltä Puusaaren, Emmi Puusaaren nuriin ja näin sitten siitä lähtee rangaistusaitio Paraan hyökkääjä numero 34. Nea Raitanen, 4-4 vastaan tämä loppu ja tässä on 10 sekuntia vielä aikaa pistää vaikka kiekko kerran maaliin, Tumperi aloittamaan. Tasainen aloitus. Kiekko pelataan viivaan Pitkäselle. Lähteekö veto? Pitkänen harhauttelee siinä. Olisi oikeastaan voinut lähteä heti vetämään. Ja näin sitten Summeri soittelee siitä, kun Paraa heittää kiekkoa vielä kärppäalueelle. Näin päättyy ottelu. Kärppäjoukkue juhlii sinne Iina Oilingin, joka pelaa nolla pelinsä tässä ottelussa. Se on Oilingille, en tiedä monesko nolla peli tällä kaudella, mutta nythän pelataan siis Mestistä, eikä enää niitä Mestiskarsintoja. 6-0 voittaa kotijoukkue Kärpät ja nyt yritetään saada tuolta Paraa joukkueesta kyllä joku käymään heti tässä haastattelussa. Kuka sieltä tulisi? Ketä siellä on sanottu? Emmi Kaatila, mutta se meni. Anttila, tuuko Käväseen tässä? Pieni haastattelu sitten, kun olet tuossa päättänyt, niin tuu käymään tässä, niin pieni haastattelu. Näin siinä Anttila sattui olleen tässä reunimaisena, niin kysyi häntä, että olisiko siinä Annina Anttila sitten valmiina antamaan haastattelun. Kärpillä Iina Oilinkin 14 torjuntaa 3. erässä. Mä käyn vielä läpi tarkemmin nuon ja katsotaan tässä vielä. Näin sieltä palkitaan Paraan joukkueesta Jonna Jalava. Kyllä me Jalava kysytään myös haastattelu ehdottomasti, koska sitä oli pyydetty ja Jonna Jalava palkitaan Paraan joukkueesta. Niin. Kyllä.
Heli Rauhala Kärppä Akatemia joukkueesta. Anniina, kysy myös tuo 2-4 tähän. Hyvä. No niin, Anniina myökkää sieltä, että kyllä kysytään. Eli saadaan myös Jonna Jalava tähän haastatteluun. Näin on ottelu päättynyt ja siitä sitten saadaan paran pelaajaa tähän. Tulkaa vaikka tähän näin siitä Anniina. Anniina Anttila sekä sitten Jonna Jalava. No niin tyttäret, se on ottelu päättynyt täällä, kotijoukkue Kärpät vei 6-0, mutta mitkä on fiilikset heti pelin jälkeen? Aloitetaanpa vaikka siitä Anniinasta ensin. Hyvät fiilikset, hyvin taisteltiin, se ei ihan riittänyt ja ei saatu paikoista sisään, mutta hyvä taistelu meiltä ensimmäiseen mestispeliin. Joo, se oli ihan hyvä taistelu, mutta ei ihan riittänyt. Mä samalla käännän vähän kameraa, että näyttää siinä vähän paremmin tuossa kuvassa. Se oli ensimmäinen mestispeli. Jäikö kumminkin ihan semmoinen hyvä maku tästä? Jäi hyvä maku. Pelattiin hyvin joukkueena omasta mielestä. Olisi vaan tehdä niin maalla. Pitkästä aikaa pääsitte pelaamaan. Mitä Jonna sanoi? Sut palkittiin teidän parhaana. Minkälainen peli oli sun mielestä? No oli tosi sille tiukko ja hyvä. Et ihan hyvät fiilikset jäi. Et vähän yllätyi tästä, mutta kaikki ei annoi tässä. Et ensimmäinen mestispeli oli tosi hyvä. Panelia raikas. Panelia on jossakin siellä Poriin lähettävillä. Pieni pitäjä. Miten sieltä löytyy naisjoukkue? Siellä on kovaa työtä tehty vuosien varrella, että saatu pidetty. Välillä ollaan menty tosi pieniä kokoonpanoilla, mutta kun ollaan vaan pysytty kasas ja hallittu uusia pelaajia, niin ollaan pysytty pystys. Minkälaiset tavoitteet teillä on nyt, kun Mestiksessä pelataan, niin Jonna, mitä sanot, minkälaiset on tavoitteita? Miten itsellä henkilökohtaisesti sulla myös tavoitteet jääkiekon suhteen? No siis ihan, että kaikkea me koitetaan, että päästäisiin ihan ylöskin ja niin kuin, että ihan hyvin, että kaikkea koitetaan. Et ei mulla sille, että on nyt harrastuksen, että koitetaan parhaamme. Kyllä. Ottakaa tytöt mikki vielä sinne ja mä zoomaan kameran lähemmän, niin se saattaa kumpikin laittaa sitä terveisiä vuorotelle siinä sinne, minne ikinä haluattekin. Ottakaa mikki vaan sinne ja mä zoomaan. Ota heti. Se onko se aika? No niin, siitä sitten Jonna Jalava sekä Anniina Anttila. Aloittaako Jonna siitä sitten ensi kertaa? No niin, terveiset kaikille, ketkä katsoo tätä peliä. Oli hyvä peli. Kiitos, että tsemppasitte meitä. Joo, terveiset kotikatsomoihin ja kaikille meidän suurella fanijoukkueella, ketkä katsoo tätä peliä. Tietenkin nyt, kun kukaan ei päässyt paikan päälle katsoa, niin toivottavasti moni pystyy katsoa täältä nauhalta. Joo. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Kiitoksia tytöt oikein paljon. Oikein turvallista kotimatkaa. Kiitos. Kiitoksia. Näin siinä siis iloinen tyttökaksikko. Tuloksesta huolimatta, näin sitä pitää ollakin, kun on päästy pitkästä aikaa pelaamaan, sinne vielä poistuu pukusuojan puolelle Jalava sekä Anttila. Ja nyt saadaan puolestaan sitten Kärppien päävalmentaja, vastuuvalmentaja Jari Moilanen tähän kameroiden eteen. No niin, Jari Moilanen. Kärppien vastuuvalmentaja, ottelu päättynyt 6-0 lukemat taululla pelin jälkeen. Mikä on päällimmäinen tunne valmentajalla? No, hyvä on fiilis totta kai voiton jälkeen, mutta tärkeintä tässä nyt oli se, että päästiin taas jatkamaan näitä pelejä. Että tuossa aamupäivällä mietin, että siitä taitaa olla yli 70 päivää, kun on viimeksi päästy pelaan. Ja se näkyy tuossa joukkueessa jo sillä, että kun näitä pelejä perutaan ja siirretään, niin tulee aina vähän semmoista haastetta sen arjen motivoimisen suhteen, mutta hyvin on kyllä joukkue suhtautunut näihin pelien siirtoon ja nyt sitten kun päästiin pellaan, niin oli iloista raikasta tekemistä kyllä koko joukkueelta. Niin, minkälainen tehtävä tuo vastuuvalmentajalla onko? Tosiaan noita pelejä on aina merkattu, että siinä olisi ollut eteläreissua ja APV:tä vastaankin muutaman kerran täällä olisi ollut, mutta aina pelit on peruttu, niin siinä varmaan tosiaan on niin kuin jonkunlainen tehtävä siinä, että saa piettyä joukkueeseen fokuksi siinä, että kyllä niitä pelejä vielä tulee. Kyllä joo, ja oikeastaan siinä on se haaste, että mitä keksitään vähän semmoista ylimääräistä haastetta tuonne reeneihin niiden peruttujen pelien jälkeen, että sillä tulee vähän erilaista ärsykettä noille pelaajillekin aivoihin, ja se unohtuu se pettymys siitä siirretystä ja perutusta pelistä, ja sitten meillä on tosi hyvä tilanne tuossa, että meilläkään tuo seuran taitovalmentaja Kontso käy meidän kanssa, on nyt ehtinyt käymään jäällä, niin hän tuo sitten sinne erilaista tekemistä ja se taas niin kuin piristää noita pelaajia ihan selkeästi tuolla
tuolla jäällä, että kun aina välillä käy joku muu vetämässä reenejä.